Onko tää teknisiä ongelmia vai? Ei, se vaan vahvisti, että kyllä me nyt äänitämme. Eli tervetuloa tosiaankin TAMKille. Olen Tatu Salin, sosionomiopiskelija. Me ollaan kolmen sosionomiopiskelijan kanssa Aspakoti Westerin pihan asukkaiden kanssa järjestetty tässä lopputalven ja nyt alkukevään aikana tällaista vaalipaneelia vammaisten ja erityisesti kehitysvammaisten asioihin liittyen. Täällä meillä on kunta- ja aluevaaliehdokkaita. Annan heille nyt tilaisuuden esitellä itsensä. Ja aloitetaan Ilkka Fritiuksesta tästä minun vasemmaltani. Kiitoksia ja tervetuloa minunkin puolestani. Olen Ilkka Fritius, keskustapuolueen ehdokas aluevaaleissa ja myöskin sitten Tampereella kuntavaaleissa. Taustaltani olen koulutukseltani ekonomi ja tehnyt työuraa sosiaali- ja terveydenhuollon johtotehtävistä noin yli 30 vuotta. Ja jos teistä on tämmöisiä, jotka tuntevat alaa laajemminkin, niin teille ehkä sanoo tämmöiset toimijat kuin Pääjärvi, Rinnekoti, Vaaliala, jotain. Ja näissä kolmessa paikassa olen työskennellyt. Ja nimenomaan erityistä tukea tarvitsevien ihmisten palveluita järjestämässä ja tuottamassa. Olen nyt ensimmäistä kertaa ehdolla vaaleissa ylipäätään, ja siinä mielessä tavoitteeni ovat vaatimattomat, ja niin kuin keskustapuoluekin täällä Tampereella varsinkin on pieni puolue, Pirkanmaalla sitten aluevaaleissa hieman suurempi, eli siltä osin olen täällä vastaamassa kysymyksiin, ja uskoisin ymmärtäväni jotain vammaispalveluista. Mutta en vie enempää aikaa tällä kertaa. Kiitoksia. Ja pyydän, että te kaksi jakaisitte sen mikrofonin Sonja Hietarantan kanssa. Hei kaikille. Minä olen Sonja Hietaranta ja olen kokoomuksen alue- ja kuntavaaliehdokkaana. Kuntavaaleissa täällä Tampereella. Asun tuolla Tampereen Pyynikillä ja aluevaaleissa sitten toki koko Pirkanmaa. Mä olen koulutukseltani sairaanhoitaja ja nyt työskentelen ylihoitajana tuossa viereisessä Taussin rakennuksessa. Olen siellä päivystyksessä ylihoitajana. Ja tosiaan sitä työuraa on takana mullakin se 30 vuotta jo ja siellä monenlaista näkee, varsinkin sieltä päivystyksen näkökulmasta tämän alueen palveluista. En voi sanoa olevani asiantuntija erityisesti kehitysvammaisten tai ylipäätään vammaisten palveluissa, mutta terveydenhuollossa kyllä. Olen aikaisemmin ollut kuurosokeiden vaalipaneelissa itse asiassa kahteenkin kertaan eduskuntavaaleissa pari vuotta sitten ja nyt ehkä kuukausi takaperin. Ja koen, että myös itse opin paljon niistä kysymyksistä, mitä esitätte. Ja esimerkiksi siellä kuurosokeiden rakennuksessa Hervannassa oli paljon sellaisia ihan fyysisiin tiloihin liittyviä asioita, mitkä niin kuin oli tärkeää huomata. Mutta kiitos, annan puheenvuoron seuraavalle. Hei, hei kaikille. Mä oon Hirvosen Maarit ja olen ehdokkaana molemmissa vaaleissa, Tampereen kuntavaaleissa ja Pirkanmaan aluevaaleissa. Mä oon koulutukseltani sosiaalityöntekijä täältä Tampereen yliopistosta aikanaan valmistunut ja sitten kouluttautunut erilaisia johtamisopintoja ja viimemmäksi tuon sosiaali- ja terveysjohtamisen EMPA-tutkinnon suorittanut. Ja mulla on yli 30 vuoden ura tässä sosiaalipalveluissa ja
tehtävissä semmoinen 30 vuotta myös. Mä oon toiminut Invalidiliiton asumispalveluiden, nykyisten Validia-palveluiden johtajana 20 vuotta Tampereella ja sitten kehitettiin tänne näitä asumisyksikköjä 7 kappaletta mun aikana ja päivätoimintaa ja tämmöistä. Ja viimemmäksi olin Mielen ry:n toiminnanjohtajana, josta jäin eläkkeelle pari vuotta sitten. Ja Mielen ry:hän tuottaa mielenterveyskuntoutujien asumis- ja tukipalveluita ja työllisyyspalvelu, kuntouttavaa työtoimintaa ja sosiaalista kuntoutusta. Eli nämä aiheet, mistä tänään täällä kysyttiin etukäteen, niin on jollain lailla mulle tuttuja. Ja mä oon nyt tosiaan ollut eläkkeellä pari vuotta ja sinä aikana olen osittain tehnyt vielä muita töitä ja nyt sitten ajattelin, että nyt on hyvä vaihe, kun on vielä tuoreessa muistissa asiat ja on paljon asioita, mihin haluaisin vielä vaikuttaa, niin olen mukana näissä vaaleissa. Mä oon 2 tyttären äiti, aikuisten tyttärien 3 pikkupojan mummo. Tykkään avantouinnista ja puutarhahoidosta. Ne antaa virkeyttä. Mun vaaliteemoja kunnallisvaaleissa on tietysti tämä nopea päivähoidon ja koulutuksen yhteistyö sosiaalipalvelujen kanssa ja kuntien kaavoitus, edullinen vuokra-asuntorakentaminen. Mä oon VTS:n hallituksen, vuokratalosäätiön hallituksen varapuheenjohtaja ja sitä kautta on edistämässä näitä edullisia vuokra-asuntoja ja niiden rakentamista. Sitten tietysti sosiaalipuolelta eli hyvinvointialueelta mun ehdottomia semmoisia tärkeimpiä aihealueita on nopea hoitoon pääsy. Mä oon itse myös tuon Pirkanmaan syöpäyhdistyksen hallituksen puheenjohtaja ja siinä roolissa tiedän, että kuinka tärkeää on se, että pääsee nopeasti hoitoon, saa sen hoidon ja myös sitten sen kuntoutuksen ja toipumisen hyvässä nopeassa järjestyksessä. Ja sitten tietysti, mitäs mulla muita täällä on? Nyt voisi. Mielenterveyspalvelut ja vammaisten palvelut on yhtenä tärkeänä asiana tietysti tästä oman osaamiseni alueelta. Kiitos. Joo. Kiitos ja tosi hienoa päästä tänne mukaan. Moi kaikille. Mä oon tosiaan Eleonora Mäkinen ja mä oon sitten taas aluevaaleissa Pirkanmaalla ehdolla ja edustan Vasemmistoliittoa. On myöskin kuntavaaleissa, mutta sitten taas tuolla Nokian suunnalla. Ja tosiaan edustan Nokian vammaisneuvostossa ja sitten oon varaedustaja sekä täällä aluepuolella Pirhassa että sitten kuntapuolella. Ja Pirhassa täällä Tampereella ja Pirkanmaalla mulla on sitten luottamustoimina yksilöasioiden jaoston jäsenyys, joka käsittelee sitten sosiaali- ja vammaispalveluiden valituksia. Eli kokemusta löytyy näistä luottamustoimista ja toivon sinne ehkä vielä uudestaan pääseväni ajamaan sitten asioita eteenpäin. Ja tosiaan ammatiltani olen opettaja ja aineenopettaja sellainen, opetan sekä ammattikoulussa että lukiossa. Eli yhteiskunnallisia aiheita ja juurikin sitä demokratiakasvatusta ja osallistumista. Ja alkuperäiseltä tutkinnoltani olen sosiaalipsykologi, joka on tosi hyvä pohja tähän Pirhan työhön. Eli aika paljon myöskin sitä sosiaalipoliittista taustaa, että miten se on kehittynyt vaikka Suomessa 80-luvulla ja millaista hyvinvointivaltiota yhä edelleen koitetaan viimeisillä voimilla pitää ja puolustaa tässä yllä. Ja tosiaan tosi ihana olla tässä paneelissa ja täytyy sanoa, että mä odotan myöskin sitä, että pääsen oppimaan lisää sitten näistä kysymyksistä ja nimenomaan sellaisista aiheista, jotka koskettaa teitä. Ja harrastuksista tykkään käydä salilla. Sitten mä oon moottoripyörän kyytiläisenä, ollaan ajeltu tuolla Norjassa ja Ruotsissa saakka semmoisella italialaisella pyörällä. Sitten tykkään kaikesta hyötyliikunnasta, luontoreissuista ja kunnassa sitten se luonto ja kulttuuri onkin mulle tärkeitä aiheita. Ja sitten taas alueella varsinkin vammaispalvelut, mutta myöskin ihan vammaispolitiikka
eli vammaisten itsensä oikeudet. Sitten erikoissairaanhoito ehdottomasti. Ja mun tausta näihin asioihin on se, että olen pitkäaikaissairas ja sitä kautta myöskin itse kiinnostunut siitä vammaispoliittisesta vaikuttamisesta. Iltaa kaikille. Olen Nousiaisen Pekka, 51-vuotias, täältä Tampereelta, lähihoitaja, puutarhuri. Tällä hetkellä käyn asiakaspalvelun kurssia. Olen ehdolla näissä alue- ja kuntavaaleissa kristillisdemokraattien listoilla, 3 aikuista lasta, ja politiikkaa ohjaa ajatus, että heikompia pitää kohdella hyvin. Ja sitten haluan siksi olla rakentamassa parempaa Tamperetta, jossa kehittyisi vammaisten ja myös muiden erityistä tukea tarvitsevien ihmisten asemaa parannetaan pysyvästi. Siitä lyhkäisyydestä. Hei vaan munkin puolesta kaikille. Mun nimi on Katja-Mari Ottelin ja mä oon kanssa tommonen reilu 50 ihminen ja tuun tuolta Pyynikiltä, asun myös siellä, niin kuin Sonjakin kuulema. Joo. Ja mä oon 4 lapsen äiti. Mun esikoinen on 29-vuotias kehitysvammainen nuori mies ja sitä kautta mä oon saanut rikastua näissä vammaisasioissa tosi paljon. Mä teen itse töitä psykologina ja psykoterapeuttina. Olen tehnyt jo yli 30 vuotta näitä hommia ja teen nuorten ja aikuisten kanssa täällä Tampereella töitä. Vammaisasiat mua kiinnostaa ja mä oon tosiaan vihreiden ehdokas. Mun sydän sykkii luonnolle ja luonnon suojelulle, mutta myös näille vammaisten asioille. Yksi mun vaaliteemoista on se, että mun mielestä kehitysvammaisten pitäisi päästä paremmin oikeisiin töihin. Ja sitä ajatusta haluaisin tuonne kunnanvaltuustoon myös viedä. Mä oon tosiaan ehdolla vain kuntavaaleissa täällä Tampereella. Olen ensikertalainen näissä hommissa ja mulla on vielä hirveästi oppimista ja mä tulin vähän sillä ajatuksella nyt tännekin, että tulin oppiin teiltä asioita, mutta myös näitä viisailta kanssaehdokkailta on kiva kuulla myös heidän ajatuksia. Mutta yksi asia, mitä mä myös haluan ajaa jos pääsisin tuonne kaupunginvaltuustoon, niin on kulttuuriasiat. Mä oon ollut hirveän surullinen. Olen kuullut, että teatteri Neo on mahdollisesti lakkautumassa. En tiedä, onko teille, varmaan on tosi tuttukin teatteri, mutta Sä oot siellä mukana. Voi. Joo. Kyllä, mutta mä oon vähän kuullut nyt, että rahoitus on nyt vähän kyseenalaista ja ehkä toiminta loppuu. Ja tämä tekee kyllä minut aika surulliseksi, tämä asia. Ja haluaisin myös tähän asiaan päästä vaikuttamaan. Joo, me päästään varmaan kysymyksissä näihin aiheisiin. Ja mennäänpä sitten ensimmäiseen kysymykseen. Valitettavasti oikein paljon hyvää työtä tehnyt Marjo ei päässyt tänne tänään. Hän olisi esittänyt tämän kysymyksen, mutta kysymys kuuluu. Miten varmistetaan päivätoiminnan monipuolisuus? Ja mennään nyt tämä ensimmäinen kysymys tässä samassa järjestyksessä, että aloitetaan Fritiuksesta. Kiitoksia. Päivätoiminnan monipuolisuus lähtee yksilöllisyydestä. Päivätoiminta on siinä mielessä siiloutunutta, että puhutaan päivätoiminnasta, puhutaan työtoiminnasta, puhutaan tuetusta työtoiminnasta tai oikeastaan tuetusta palkkatyöstä. Ja päivätoiminta on suunnattu heille, joille mahdollisuudet pärjätä työelämässä edes tuettuna ovat
heikommat. Eli päivätoiminnan tarkoitus on ylläpitää toimintakykyä, kehittää sitä, tuoda elämään sisältöä, ja siinä lähdetään nimenomaan yksilöllisyydestä. Jokaisella on omia mielenkiinnon kohteita, joskin päivittäistaidot ovat tietenkin kaikille tärkeitä, mutta se oma mielenkiinto pitäisi päivätoiminnassa ottaa aina huomioon. Ja myöskin sitä, että jos löytyy se mielenkiintoinen tekeminen, niin siitä huolimatta olisi tarjolla sitten myöskin vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia vaihtaa sitä mielenkiinnon kohdetta. Eli yksilöllisyys on tärkeintä ja siinä tarvitaan henkilöresursseja. Päivätoimintaa ei voida järjestää järkevästi minkään digitaalisen laitteiden kautta, vaan siinä tarvitaan toista ihmistä, jotta tämä yksilöllisyys voidaan toteuttaa käytännössä. Tässä lyhyesti. Kiitoksia. Kiitos. No, mä ajattelen, että se työ ja päivätoiminta niin lisää siihen arkeen sellaista sosiaalisuutta, rytmiä ja mielekkyyttä arkeen ja sitten myöskin erilaisia taitoja siihen arjen pyörittämiseen. Ja se monipuolisuus siinä, niin ajattelisin, että ensinnäkin on eri ikäisille suunnattua päivätoimintaa ja työtoimintaa. Ja siinä toivoisin, en tiedä kuinka hyvin se toteutuu, mutta että voisi ottaa huomioon myös niitä yksilöllisiä tarpeita ja sitä kautta myös ne palvelutuottajat, jotka niitä päivätoimintapalveluja järjestää, niin voisi olla vähän erilaisin painotuksin, jotta ihmiset löytää oikeita paikkoja, johon sitten voidaan hakeutua. Mä ajattelen, että täällä luonnosta puhuttiin, niin luonto on tosi tärkeä, eli mahdollisuus jollain lailla päästä sinne niin kuin luonnon ääreen, liikuntamahdollisuudet, kenties musiikki. Mä ajattelen, että myös niin kuin eläimet on sellaisia, että joku lemmikki siellä esimerkiksi siellä, niin voi olla semmoinen, mitkä niin kuin tuo. Tietysti erilaisia tarpeita on, eikä kaikki tykkää samoista asioista ja kaikki ei hyödy samoista asioista, mutta sitä kautta se yksilöllisen tarpeen arviointi ja sitä kautta pyrkimys siihen, että tuotetaan sen kaltaista palvelua, mitä kukin tarvitsee. Työhön valmentajat on tärkeä osa sitä päivätoimintaa ja on minusta hienoa, että semmoista että heitä on ja heitä voidaan hyödyntää ja ymmärtäisin, että niitä ei tarpeeksi ole. Mutta ehkä tässä on ajatuksia siitä monipuolisesta toiminnasta. Kiitos. No niin. Ja mun nimi oli Maarit Hirvonen ja mä oon SDP:n ehdokas kunnallisissa aluevaaleissa. Pyydettiin sanomaan nimi aina tässä alussa, niin nyt yritin muistaa ainakin tällä kertaa. Päivätoiminta on mun mielestä semmoinen tosi tärkeä juttu, joka tulee olla semmoista asiakaslähtöistä ja semmoista, jota jokainen haluaa tehdä omalla tavallaan. Ja mä näkisin, tätä toimintaa varmaan niin kuin kapeuttaa tällä hetkellä se, että palvelut on paljon kilpailutettuja tai sitten palvelut on STEAn näillä entisen raha-automaattiyhdistyksen nykyään ministeriön rahoituksella järjestettyjä palveluita. Ja niissä on aina niitä omia kriteereitä siihen, semmoisia ehtoja, että mitä pitää järjestää, paljonko se kestää, kenelle, minkälaiselle ryhmälle. Tämä on hyvin niin kuin semmoinen sekava käytäntö. Ja varmaankin jokaiselle henkilölle, joka päivätoiminnan piiriin haluaa, niin on hirveän vaikeaa valita, että mikä on se paras paikka, missä voisi käydä, missä on ne mielenkiintoisimmat asiat, joita voi harrastaa. Mutta sen pitää olla sellaista päivätoimintaa, että se on jokaiselle henkilölle itselleen mielekästä. Tässä ennen kuin tämä hyvinvointi
alue, tämä sote-malli otettiin käyttöön, kehitettiin toista mallia ja aika lailla samanlaista, mutta se pantiin sitten jäihin. Mutta silloin oli vielä puheena tämä henkilökohtainen budjetti, jossa vammaiselle henkilölle annetaan sellainen rahasumma, jolla hyvinvointialue siis antaa sen rahasumman, jolla sit voi valita niitä harrastuksia, voi valita oman asumisen mallin ja näin. Ja tätä muun muassa Kehitysvammaisten palvelusäätiö oli kehittämässä siinä vaiheessa yhdessä Tampereen kaupungin kanssa. Mutta tämä nyt jäi kesken, kun tuli tämä, se sote pantiin jäihin, sotisuunnitelma, ja tuli tämä uusi. Ja mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että tämä henkilökohtainen budjetti tulisi ottaa nyt uudelleen mietintään. Ja sen kautta jokainen voisi hankkia. Mä olen Hollannissa muutamia vuosia sitten, kun olin vielä Invalidiliiton palveluksessa, niin kävin tutustumassa tämmöiseen maatilaan, jossa oli hyvin monenlaista toimintaa. Ja sinne ne asiakkaat tuli tämän henkilökohtaisen budjetin avulla, että he halusivat tulla sinne erilaisia töitä tekemään tai harrastamaan siellä maaseudun yksikössä. Ja se oli yksi malli. Sitten niitä tietysti oli vaikka mitä paljon muitakin, mutta se oli konkreettisesti kiva nähdä tämmöinen malli. Eli minä olen henkilökohtaisen budjetin puolella ja jokaisen oman valinnanvapauden puolella. Joo, tosi olennainen kysymys Vasemmistoliitolle. Eli Vasemmistoliitto ajaa päivätoiminnan rahoituksen turvaamista. Eli rahahan siellä taustalla kuitenkin on. Ja meillä on esimerkiksi sitten taas siellä Nokian väliasema ja tähtiasema ollut hyvin usein lakkautusuhan alla. Ja pitäisi ehdottomasti lähteä siihen, että sitten tässä TE-palveluiden uudistuksessa, jossa palvelut siirtyi valtiolta kuntiin, sitä rahoitusta nimenomaan kanavoidaan suoraan sinne päivätoimintaan. Ei niin, että se hukkuu siellä budjetissa johonkin asiaan, joka ei sitten taas liity siihen monipuoliseen päivätoimintaan. Ja toinen asia, mitä ehdottomasti Vasemmistoliitto ajaa, on työntekijöiden ja ammattilaisten hyvinvointi. Eli ihan sitä työn hyvinvointia tukemalla ja rahoitusta ja palkkaa nostamalla saadaan myöskin parempaa päivätoimintaa. Eli se, että voidaan yhdessä tehdä siellä eri toimintoja. Eli se on tavallaan niin kuin yhdessä tehtyä hyvällä palkalla, hyvillä työehdoilla. Ja myöskin sitten ihan, varmaan tästä tulee tarkentava kysymys myöhemmin, mutta haluaisin kyseenalaistaa sen, että onko se päivätoiminta pelkästään ainoa vaihtoehto, vai voisiko olla ihan sitä vahvistettua tukea sinne työpaikoille ja työelämään, ja myöskin sitä ihan normaalia palkkaa, mitä sitten myöskin ajetaan. Päivätoiminnan monipuolisuus koostuu osallistujien toiveesta ja yhteistyöstä eri järjestöjen ja seurakuntien kanssa. Se lisää sisältöä siihen. Ja mä olin Katja-Mari Ottelin Vihreistä, toistan myös. Tämä ei ollutkaan päällä. Oliko se sulla päällä? Haluatko sanoa uudestaan? Sulla on kuuluva ääni. No niin, mutta mä oon Katja-Mari Ottelin ja Vihreistä, toistan myös nimeen. Joo, monipuolinen päivätoimintahan on tosi tärkeä juttu ja mä ajattelen, että oikeastaan se lähtee sieltä päivätoiminnassa kävijöiden toiveista ja tarpeista. Te, jotka näitä palveluita käytätte, tiedätte parhaiten, minkälaista päivätoimintaa te tarvitsette. Mä ajattelen, että päivätoiminta pitäisi olla jotain muuta kuin digitalisoitua palvelua. Me eilen saatiin kuulla, että hallitus on tuonne vanhusten palveluihin nyt aika voimalla ajamassa näitä digitaalisia palveluita. Ja mä todella toivon, että ne palvelut ei tule syrjäyttämään kehitysvammaisten ihmisten päivätoimintaa. Mä
ajattelen niin, mä teen kyllä omassa työssäni joskus etäterapiaa ja tiedän, että sillekin on paikkansa, mutta se on vaan aika lailla eri juttu lähteä sieltä omasta kodista liikkeelle ja mennä sinne päivätoiminnan paikkaan tapaamaan niitä kavereita. Siinä syntyy ehkä jo jonkunlaista kommunikaatiota, keskustelua jo aulassa, naulakolla ja voidaan vaihtaa kuulumisia ja nähdä ihminen kokonaisuutena siellä. Jos sä oot siellä omassa kodissasi, ehkä omassa sängyssäsi tabletin äärellä, niin onhan se aika lailla eri juttu. Ja tästä mä oon tosi huolissani ja me vihreät ollaan myös. Ja mä ajattelen, että laadukas päivätoiminta, niin se on monipuolista. Se voi pitää just näitä asioita sisällään, mitä tässä jo tulikin esille. Ja esimerkiksi tuo idea eläimistä musta on ihan kannatettava, jos vaan päivätoiminnassa kävijät ei ole kovin allergisia. Mä itse olen tehnyt tämmöistä eläinavusteista terapiaa myös ja ajattelen, että siitä voi olla monenkinlaista hyötyä. Ja sitten mä ajattelen, että päivätoimintaryhmät, niin ne näkyvät toki kaupungissa ja kunnissa, mutta ne vois näkyä vielä enemmän. Ne vois tehdä yhteistyötä vaikka päiväkotien kanssa tai nuorisotoimen kanssa, erilaisten yritysten kanssa. Mä toivoisin, että kehitysvammaiset ihmiset näkyisi enemmän myös Tampereella. Kiitos ehdokkaille. Ja Fritiuksella oli vielä tähän lyhyt kommentti. Eli ehdokkaat saavat 1 tai 2 kysymykseen ottaa tämmöisen ylimääräisen kommentin, jos haluavat. Kiitoksia. Antaisin semmoisen ammatillisen vinkin tuleville sosionomeille, että miten toteutetaan tätä henkilökohtaista toimintaa päivätoiminnassa, niin voidaan käyttää tämmöistä päivätoiminnan palettia, että rakennetaan kuvakommunikaation pohjalle semmoinen vaikka 50 erilaista aktiviteettia, ja asiakkaan kanssa käydään läpi sitten, sanotaanko kerran kuukaudessa tai ehkä useamminkin, että mitä ensi viikolla haluaisin tehdä. Ja tämän kuvakommunikaation avulla voi kukin ottaa sieltä poimia näitä aktiviteetteja. Ja jos kuvittelette, että tämä olisi jotenkin utopistista, niin tämä oli käytössä vaalialassa ja sitä tultiin ihmettelemään muualtakin ja se toimi. Ja toimi hyvin ja siinä oli mukana kaikki se, mitä oli tässä sanottu. Ja siinä pääsi jokainen itse valitsemaan sitä, että mitä hän haluaa tehdä. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava kysymys kuuluu näin. Vai oliko siellä kommenttia vielä? Ei ollut. Olin kuulevinani vaan jotain. Miten edistätte kehitysvammaisten työmahdollisuuksia Tampereella? Ja otetaan tähän järjestykseksi ensin Nousiainen, sitten Mäkinen, sitten Otteliin, Fritius, Hirvonen ja Hieta-Ranta. No, etsimällä niitä mahdollisia paikkoja, missä kehitysvammainen voi työskennellä ja pysyvästi työskennellä myöskin eläkkeen lisäksi, että se on kannustavaa, lisää aktiivisuutta ja tukee jaksamista kuitenkin vammaisella. Sitten Mäkinen. Joo, kiitos. Eli ensinnäkin kehitysvammaisten työllisyysaste on Suomessa vain noin 5%, eli tämä on semmoinen, mihin Vasemmistoliitto haluaisi isoa muutosta Suomessa. Eli ensinnäkin meillä on riittämätön palkkatuki ja myöskin se työhön valmennus. Eli siellä pitäisi olla vahvempi tuki suoraan sinne työpaikoille, myöskin tässä sitä yritysten vastuuta ja kaupungin vastuuta. Eli kaupunkihan voisi tässä olla se työnantaja myöskin. Eli sen sijaan, että palkattaisiin vaan siellä palkkatuella 30 tai 50% määräaikaisiin työsuhteisiin, niin palkattaisiin myöskin ihan vakituisesti vammaisia henkilöitä ja juurikin sen positiivisen erityiskohtelun kautta. Sitten myöskin tämä liittyy siihen työnantajien asenteisiin ja myöskin tietoisuuden puutteeseen
Eli meidän pitäisi ehdottomasti lisätä sitä, että myöskin vammainen voi olla hyvä työntekijä. Ja tosiaan yksi iso juttu on suojaosien ja eläkkeen yhteensovittaminen tai sitten kuntoutustuen yhteensovittaminen. Ja tämä on iso ongelma, kun mietitään niitä tulorajoja. Eli Vasemmistoliitto haluaisi poistaa niitä tulorajoja ja tehdä tästä järjestelmästä joustavamman sitten palkansaajalle. Ja tosiaan sitten vielä lopussa sitä kaupungin työllistämisvastuuta. Eli mun mielestä Tampereen kaupunki, Nokian kaupunki voi ehdottomasti olla tässä edelläkävijöitä. Sitten Otteliin. Tämä on tosi tärkeä teema, tämä työllisyysteema, ja mä ajattelen, että tämä lähtee oikeastaan Tampereen kaupungin tahtotilasta. Me tarvitaan tahtoa tähän. Me tarvitaan työhön valmentamista, enemmän resursseja sinne työhön valmentamiseen. Mä ajattelen, että Tampere, niin kuin tässä äsken myös mainittiin, voisi olla semmoinen esimerkillinen työllistäjä ja palkata kehitysvammaisia kaupungille myös töihin. Sitten mä mietin, että voisiko tämmöinen työllistämisen kuntalisä olla mahdollinen pohdittavaksi. Ja käsittääkseni, jos en ole ihan väärässä, niin on kai näin, että jos kaupungissa tai muissakin organisaatioissa on tämmöiset niin sanotut YT-neuvottelut menossa, niin silloin jotenkin tämä myös osatyökykyisten ihmisten työllistäminen voi olla vähän hankalaa. Eli siihen me tarvittaisiin myös keinoja. Me voitaisiin ajatella, että vaikka kaupungin organisaatiossa joku osa organisaatiota kuitenkin voisi palkata osatyökykyisiä ja kehitysvammaisia töihin. Mä ajattelen myös, että tuettu oppisopimuskoulutus olisi semmoinen, mitä kannattaisi ehdottomasti edistää. Ja siitä ihan säätää lainsäädännössäkin. Ja tosiaan, kun näitä hankintoja tehdään, kaupunkihan tekee valtavasti hankintoja ja niihin menee suunnattomia summia euroja, niin ne vois tosiaan olla vastuullisia, niin kuin tässä Eleanora myös otti tämän tärkeän asian esille. Eli voisi olla niin, että hankinta ostettaisikin sieltä semmoisesta yrityksestä, joka työllistää kehitysvammaisen ihmisen. Ja näin me kohotettaisiin myös vähän niin kuin Tampereen imagoa tässä asiassa, että tämä kaupunki haluaa tehdä työnteon mahdolliseksi kaikille. Näin toimitaan muun muassa Vantaalla. Sitten oli Fritius. Kiitokset. Tamperehan on myöskin työllisyysalue, ja siellä on monenlaisia keinoja, miten kehitysvammaisten työllisyyttä voidaan parantaa. Ja palkkatuki on tietenkin yksi asia, että palkkatukea pitää olla riittävästi saatavissa silloin, kun löytyy se työpaikka. Ja työvalmennus on olennainen osa sitä asiaa, että se saadaan nämä työsuhteet myöskin kestämään. Tämä oli hyvä idea, että kaupunki ottaisi huomioon näissä hankintalain mukaisissa hankinnoissaan näkökulman siitä, että palveluntuottajilla on velvollisuus palkata kehitysvammaisia työntekijöitä. Ja nyt oikeastaan Pirha on myöskin suuri työnantaja ja sitä kautta voisi osallistua tähän asiaan Tampereella. Toki tämä YT-kuvio on siinä mielessä hankalaa ja muutosneuvottelut myöskin, että siinä on lainsäädännöllisiä knoppeja, jotka pitäisi purkaa pois, kun puhutaan kehitysvammaista ja erityistä tukea tarvitsevien henkilöiden työllisyydestä noin ylipäätään. Niin sitä kautta päästään kyllä eteenpäin, koska ei ole kysymys kuitenkaan mistään maata mullistavasta asiasta, vaan siinä, että on hyviä juttuja olemassa, ne vaan pitää ottaa käyttöön. Kiitokset. Sitten Hirvonen.
Joo, eli Maarit Hirvonen, SDP. Tampereellakin on S-ryhmä iso työllistäjä, joka työllistää paljon. Kehitysvammainen S-ryhmä valtakunnallisestikin työllistää jonkun 50-70 henkilöä haasteellisessa työmarkkina-asemassa olevia tai kehitysvammaisia. Kehitysvammaisten palvelusäätiön kanssa Tampereella nämä Prismat ja S-ryhmä tekee hyvää työtä. Tämmöisiä yhteiskuntavastuullisia toimijoita. Samoin tuossa Lielahdessa on semmoinen kuin Kokkipoika, tämmöinen catering-palveluja tai tämmöistä juhlapalveluja järjestävä yritys, niin he tarjoavat myös työpaikkoja, oliko 4 tällä hetkellä kehitysvammaiselle henkilölle. Ja tämä on niin kuin tosi hienoa ja vastuullista työtä. Tämmöistä pitäisi saada enemmän. Siinä tietysti työnantajille täytyy saada tietoa. Mun mielestä on hienoa nyt, että meillä on tämmöiset ohjelmat kuin tämä Kirjolla-ohjelma tai Special Rescue-ohjelma, jossa tämmöinen vammaisuus tulee tutuksi ihmisille ja ne särkee ennakkoluuloja tai murtaa, sanotaan niin, toivottavasti ennakkoluuloja. Ja sitä kautta niin kuin ihmiset huomaa, tai työnantajatkin, ja myös niin kuin kehitysvammaisia henkilöitä voi hyvin palkata töihin ja heillä on paljon taitoja ja osaamista. Ja no, samalla lailla niin kuin mä en puhu palkkatuesta nyt, kun siitä oli erikseen kysymys, mutta nämä erilaiset keinot siihen, kuntouttava työtoiminta ja sosiaalinen kuntoutus ja näitä portaita siihen, että miten sinne työelämään päästään, niin nämä on tärkeitä keinoja. Tietysti tällä hetkellä, kun Suomessa on niin suuri työttömyys, mä soittelin tuohon työllisyyspalveluita järjestävälle Sun-uralle, niin he sanoivat, että 50% vähemmän työpaikkoja tarjolla tällä hetkellä kuin vuosi sitten. Eli kun kaikkien työllistymismahdollisuudet on hankalia, niin tietysti tässä kohti myös sellaiset, joilla on haasteita siinä työelämässä pärjäämiseen, niin on vielä isompi niin kuin vaikeus saada sitä työtä. Mutta mä näkisin sen, että tiedottamisella ja tämmöisellä niin kuin muurien murtamisella tässä päästäisiin eteenpäin. Ja sitten vielä Jeta. Kiitos. No, aika monta asiaa on sanottu, mutta ajattelen niin, että se työ on tärkeää niin kuin osallisuuden näkökulmasta. Jotta pääsee osallistumaan yhteiskuntaan, niin työ olisi tärkeää. Täällä sanottiin, että 5%, mä luin jostain, että 2% vain kenties olisi palkkatyössä kehitysvammaisista, mutta että potentiaalia voisi olla niin, että jopa 20% voisi työllistyä, jos keinot löydetään. Mutta sitten toisaalta myöskin se, että niin kuin mietin sitä nykyistä työelämää, että se on myöskin aikamoinen, se on hyvin kiireistä ja se on hyvin niin kuin, se työtahti on kova ja nyt mietin juuri julkisia työnantajia sekä kaupungilla että nyt hyvinvointialueella, niin mietin myöskin sen työn turvallisuutta ja niitä velvoitteita, että se on niin kuin todella vaikea asia ratkaista. Ja se, mitä äsken mainittiin, että esimerkiksi S-ryhmä on ollut yksi työnantaja, joka on niin kuin mahdollistanut tätä osa-aikaista työtä ja kehitysvammaisten työllistymistä, niin voidaanhan myös kuluttajana tehdä valintoja niin, että valitsemme sellaisia palveluntuottajia, kun me käydään kaupassa tai jossain, niin suositaan tietynlaisia palveluntuottajia. No se että esimerkiksi hyvinvointialue paljon kilpailuttaa yrityksiä samalla lailla kuin kaupunkikin, niin siinä ehkä osana kilpailutusta voitaisiin jollain lailla huomioida tämä vastuullisuusnäkökulma. Se, että kuinka se toteutetaan, en osaa tarkemmin sanoa, mutta se voisi olla yksi hyvä näkökulma. Ja sitten siihen, että meillä on vammaisneuvostot sekä kunnissa että hyvinvointialueella, ja ajattelisin, että vammaisneuvostot vois vielä paremmin ohjeistaa työnantajia siitä, että miten tämmöistä tuettua
työllistämistä voitaisiin toteuttaa, koska itsekin olen niin kuin ollut tilanteessa työnantajana haastattelussa, jossa niin kuin tavallaan se työnhakija oli se, joka itse kertoi siitä, että hänellä on mahdollisuus tämmöiseen tuettuun työllistämiseen ja näin. Jotenkin mä ajattelen, että kyllä minunkin olisi pitänyt työnantajaedustajana tietää, että mitä kaikkia mahdollisuuksia on. Eli meidän vammaisneuvostot vielä vahvempaa roolia ja heidän niin kuin vuoropuhelu työnantajan kanssa. Joo, tärkeä asia ja sille varmasti voidaan tehdä enemmän kuin nyt, mutta että myös työnantajan velvoitteet on kovat ja se asettaa varmasti omat rajoituksensa tähän. Kiitos. Joo, Mäkisellä oli vielä kommentti tähän. Joo, kiitos. Tuli itse asiassa tosi hyvä kommentti nyt mieleen ihan siitä työkyvyn ja ammatillisuuden tukemisesta vammaisilla ihmisillä. Eli tuli mieleen toi Kiipulan ja sitten myöskin Luovin erityisammattioppilaitoksen tekemä työ. Eli myöskin se, että viedään sitä koulutusta ja sitä osaamista ja investointia varsinkin tämän TE-uudistuksen kautta myöskin niihin ammattioppilaitoksiin. Ja kyllä ihan Tredussakin se erityisen tuen tarve kasvaa ja sielläkin voidaan tehdä enemmän sopeutuksia sitten ryhmäkokojen suhteen. Ja tosi hyvä idea siis tämä vammaisneuvostojen roolin kasvattaminen. Itse vammaisneuvostossa vaikuttavana haluaisin ehdottomasti lisätä sitä vaikuttavuutta. Mutta täytyy sanoa toistaiseksi, meillä ei oikeastaan ole vielä niitä reittejä sinne yrityksiin päin. Et lähinnä sinne kuntaan, että siksi mainitsin tosiaan tämän kunnan vaikuttamisen ja sitten myöskin heidän työllistämisensä. Sieltä, joo, Hirvosella oli vielä myös kommentti. Joo, unohdin äsken sanoa sen, että on osallistunut niin kuin palvelun tuottajana useisiin kilpailutuksiin tässä Tampereella ja hyvinvointialueen ja valtakunnallisestikin, niin näissä on yleensä nyt semmoinen sääntö tai ehto siellä, että täytyy työllistää haasteellisessa työmarkkina-asemassa olevia henkilöitä, ainakin niin kuin asumispalvelujen ja muun muassa Kotitorin muistan, jossa oli tämmöinen ehto. Ja se on joku tietty prosentti henkilöstömäärästä tai palvelujen määrästä, että siellä pitää olla, mutta se on tietysti pieni prosentti, mutta tällä lailla yritetään sitä yhteiskuntavastuullisuutta myös palvelun tuottajille. Kiitos. Pyytäisin tässä vaiheessa, että jos ei erityisesti ole pyytänyt kysymykseen kommenttia, niin että pidetään semmoitteina minuutin kestoisina, että ehditään kaikkiin kysymyksiin. Seuraavassa kysymyksessä Mäkinen on pyytänyt pidempää puheenvuoroa. Halusitko sen ensimmäisenä puheenvuorona? Joo, eli seuraava kysymys on: palkkatukihakemuksia on viime aikoina hylätty runsaasti. Onko tämä väliaikaista työllisyyspalvelujen siirtyessä kunnalle vai mistä on kyse? Joo, kiitos. Mä halusin vastata tähän kysymykseen, koska olen myöskin ollut työkkärissä kuntoutusasiantuntijana ja tehnyt juurikin näitä myöntöjä sitten palkkatukihakemuksiin. Ja ensinnäkin tässä uudistuksessa, missä valtiolla on siirretty kokonainen työllisyyspalveluiden kokonaisuus sinne kuntaan, niin tämä vaikuttaa tosi negatiivisesti juurikin ihmisiin, jotka on heikommassa työmarkkina-asemassa. Eli sen lisäksi, että sieltä on jäänyt ihan tukia maksamatta monien kuukausien ajalle ja palvelut ovat ruuhkautuneet, työntekijät on kuormittuneet, niin juurikin näiden palkkatukien määrärahat ovat loppuneet heti alkuunsa. Eli mä pelkään sitä, että se ei ole väliaikainen ongelma, mutta mä toivon sitä, että se liittyy tähän alkusekoiluun niin sanotusti, ja että toivotaan, että jatkossa se rahoitus saataisiin erillisesti myöskin kanavoitua sinne oikeaan paikkaan, eli niihin palkkatukiin. Eli nyt palataan taas siihen poliittiseen tahtoon tehdä näitä muutoksia ja investoida nimenomaan vammaisten työllisyyteen. Ja se vaatii taustalle ihan sitä rahoitusta, jotta me päästään tekemään niitä myönteisiä päätöksiä. Ja täytyy sanoa esimerkiksi siellä välitason asiantuntijana, niin vaikka yksittäisen asiantuntijan tahtotila olisi myöntää se palkkatuki,
niin sitä ei voi tehdä, jos se määräraha on lopussa. Eli tosi monet ihmiset haluaisi vaikuttaa positiivisesti tähän asiaan. Seuraavaksi Hirvonen. Joo, tämä, niin kuin äsken mainitsin kanssa, tämä palkkatukiasia on semmoinen hyvin kuuma peruna tällä hetkellä, koska sitä palkkatukea ei juurikaan tällä hetkellä myönnetä. Määrärahat on loppunut ja tieto oli, että seuraavan kerran palkkatukia voi hakea elokuussa. Mutta tässä mä soitin tuonne Mielen ry:n kuntouttavan työtoiminnan esimiehelle ja kysyin, että minkälainen tilanne siellä on. Mielen ry:llä on isot kuntouttavan työtoiminnan ja sosiaalisen kuntoutuksen työpajat, niin hän sanoi, että on tullut paljon hylkyjä palkkatukiin ja sitten on joillekin, joilla ei ole minkäänlaista työkokemusta, niin on saattanut saada palkkatuen, mutta sitten esimerkiksi jatkopalkkatukia ei ole nyt myönnetty, että tilanne on tosi kriittinen. Ja mitä tietysti tulee nyt tähän, että tai mä voisin sanoa sillä lailla, palkkatuet on erikseen, mutta sitten tämä kuntouttava työtoiminta ja sosiaalinen kuntoutus, niin kun näitä on siirrelty nyt tässä, no ainakin viimeisen 8 vuoden aikana, niin jos ei nyt 8 kertaa, niin ainakin 6 kertaa siihen, että missä päätökset tehdään. Eli tämä on ollut ihan, ja nyt taas kun siirretään kuntouttava työtoiminta tuonne kuntien puolelle, ja 2 vuotta sitten ne siirrettiin, tietysti silloin kun Pirha tuli, tai 1,5 vuotta sitten ne siirtyi Tampereen kaupungilta sosiaalitoimesta hyvinvointialueelle, ja aina on uudet ihmiset opettelemassa näitä käytäntöjä. Ja just kun se käytäntö opitaan, viranhaltijat oppii tekemään niitä päätöksiä ja saa purettua ne ruuhkat, jotka tässä muutoksen aikana on tullut, niin nyt taas muutetaan systeemiä. Että kyllä tässä ihan oikeasti ne henkilöt, jotka on tässä niin kuin päätöksenteon rattaissa, niin on todella niin kuin semmoisia heittopusseja, että tuntuu, että nämä sosiaalipalvelut, mihin mä luen myös kuntouttavan työtoiminnan, niin että nämä on aina niin kuin semmoisia asioita, jotka tulee viime kädessä. Erityissairaanhoidosta ei leikata, mutta aina leikataan sosiaalipalveluista, niin kuin taas eilen kuultiin. Sitten Nousiainen, otetaan kommentit sitten loppuun, vai oliko se ihan suora kommentti? Joo, Nousiainen. No palkkatukijärjestelmä on ongelma. Se on siirtymävaiheessa, niin, joka pitää korjata viipymättä. Heikommat ei saa jäädä ilman tukia. Sitten Hietaranta. Joo, kiitos. Ajattelen juuri näin, tai haluan uskoa näin, että asia saadaan kuntoon, mutta se on juuri niin, että kun tehdään isoja muutoksia, niin se vie aikaa. Ja nyt tuoreeltaan, kun olen tuolta hyvinvointialueen käynnistymistä viimeiset 2 vuotta nyt seurannut läheltä, niin kyllä siinä omat vaikeutensa on ollut, ja kyllä se melkein sen 2 vuotta on ottanut, että me on saatu ne rakenteet kuntoon ja päästy, niin kuin nyt ollaan siinä tilanteessa, että päästään kehittämään asioita, ja valitettavasti tämänkin muutoksen myötä niin arvelen, että siinä vie oman aikansa ennen kuin se saadaan kuntoon, ja se on tosi valitettavaa, että se kohdentuu niin kuin niihin, jotka sitä palvelua tarvitsee ja sitä käyttää. Ja sitä kautta ajattelen myös, että meidän niin kuin poliittisten päättäjien pitäisi voida sitoutua tiettyihin asioihin myös yli vaalikausien, jotta se olisi vähän johdonmukaisempaa ja niin kuin pitkäkestoisempaa ne päätökset. Kiitos. Sitten Ottelin. No niin, ootteko te vielä hereillä siellä? Nouskaa vaan välillä seisomaan, jos tuntuu, että alkaa nukuttamaan. Tässä on paljon puhetta. Saa toki istuakin, ei ole pakko nousta, mutta itse ainakin huomaa, että helposti sit vähän vireystila laskee ja rupeaa nukuttamaan ja on vaikea keskittyä, kun joutuu pitkään istumaan ja kuuntelemaan. Mutta joo, tässä on oikeastaan nämä mun kaverit tässä rivissä niin jo kertonutkin näitä asioita, mitä mäkin ajattelin sanoa. Eli työllisyyspalveluissa on ollut tosi iso muutos, kun ne palvelut siirtyy valtiolta kunnille, ja tämmöiset isot myllerrykset, ne ottaa aikaansa, ja
tilanne on tietenkin huolestuttava tällä hetkellä, kun ei näitä päätöksiä oikein pystytä tekemään, mutta olin itse myös yhteydessä tuonne työllisyyspalveluihin, niin siellä kuitenkin semmoista varovaisen optimistista viestiä mulle kerrottiin, että hyvissä ajoin kannattaa hakemukset laittaa liikkeelle ja semmoista priorisointia he pyrkii siellä tekemään, mutta myös TE-palveluihin kohdistuu aika isoja leikkauksia tällä hetkellä, että sekin tietenkin hankaloittaa työntekijöiden toimintamahdollisuuksia siellä. Et nyt on vähän hankalat ajat, kun joka suunnasta leikataan, mutta näitä asioita meidän pitää kaikkien nyt vaan pitää kovasti esillä ja pitää näistä ääntä, jotta jokainen, jolla olisi mahdollisuus päästä sinne työelämään, niin voisi sitten sen palkkatuen avulla sinne päästä. Pidetään kuitenkin toivosta kiinni, ei lannistuta tässäkään asiassa. Sitten Fritius. Kiitokset. Tässä on kuultu nyt semmoisia hieman synkkiä näkemyksiä, jotka kyllä perustuu ihan tietoon. Ja mä nyt kiinnittäisin huomiota tähän muutokseen. Nyt meillä oli hyvinvointialueet, sote-uudistus oli iso muutos ja nyt tiedetään, että kyllä se vähän muutaman vuoden kestää ja tuli työllisyysalueet ja taas sanotaan, että muutaman vuoden kestää. Ja nyt kun näitä muutoksia tippuu, niin vaikuttaa vähän siltä, että tässä menee vuosikymmen, kun on muutoksia ja pitää odottaa. Ja nyt voisi sanoa, että voisiko miettiä jotain muutakin asioita kuin näitä muutoksia, että ihan vaan toteuttaa sitä voimassa olevaa lainsäädäntöä ja sitä kautta saada tätäkin asiaa eteenpäin. Ei tehdä muutoksia vähän aikaa, vaan ihan töitä. Kiitoksia. Kiitos. Mäkinen, jos käytät nyt puheenvuorot, olet käyttänyt kaikki puheenvuorosi sitten, ellet suoraan vastausta. Joo, tämä on ehdottomasti tärkeä. Eli halusin tähän vielä kommentoida siis yhden tärkeän jutun. Eli palkkatukihan ei enää kerrytä työssäoloehtoa. Ja tämä tarkoittaa, että ei ole mahdollista esimerkiksi saada sitten työssäoloehtoa täyteen palkkatukipaikkojen kautta, eikä sitä kautta ansiosidonnaista työttömyysrahaa, eli tätä korotettua työttömyysrahaa. Ja tähän vasemmistoliitto haluaisi ehdottomasti muutosta. Eli jos itse olisin päättämässä, niin tällaista päätöstä ei olisi tehty. Eli tämähän vaikuttaa negatiivisesti nimenomaan vammaisten, sairaiden ja pitkäaikaistyöttömien työllistymiseen ja myöskin sitten työssäoloon kiinnittymiseen. Eli pitäisi ehdottomasti ajaa sitä, että se myöskin tulisi täyteen se työssäoloehto myöskin niistä palkkatukipaikoista. Ja mä oon tosiaan Eleanora Mäkinen Vasemmistoliitosta. Joo, ja tarkoitin vaan, että nämä ylimääräiset vuorot sitten jäävät pois, että pääset vielä kommentoimaan. Teen tässä juurikin ajan puitteissa sellaisen päätöksen, että otan ne kysymykset, mitä juuri Westerin pihan asukkaat ovat tehneet, niin priorisoin niitä ja leikkaan tästä parit pois. Seuraava kysymys on, miten edistätte mitä vaihtoehtoja näette eläkkeen ja palkan yhteensovittamiselle? Ja tämä oli Joannan kysymys. Hän ei valitettavasti päässyt paikan päälle. Ja ensimmäisenä Otteliin. Joo, tämä olikin hirveän hyvä kysymys ja ei ihan helppo kysymys mulle ainakaan, mutta mä ajattelen, että semmoinen joustavuus näissä asioissa varmasti hyödyttää kaikkia, että se työnteko kannattaisi, että vois sen eläkkeen päälle tienata. Sehän on tällä hetkellä työkyvyttömyyseläkkeen päälle voi sen 976 euroa 59 senttiä, te varmaan se hyvin tiedättekin, niin tienata. Ja
Sitten mä ajattelen, että kun moni kehitysvammainen tekee avotyötoiminnassa töitä työosuusrahalla, niin se on mun mielestä aika lailla riistoa. Se korvaus siitä tehdystä työstä avotyössä on aika pieni, kun siitä vähennetään se lounasraha. Ja usein kuitenkin kehitysvammaiset on ammattikoulun käyneitäkin ja työhön tosi motivoituneita. Et se ei ole musta reilua, että se summa sieltä, joka tulee, se on yleensä semmoinen 10 euron molemmin puolin, jopa alle sen, niin siitä sitten tämmöisellä nopealla matikalla, kun laskeskelee, niin siitä ehkä voi jäädä vaan semmoinen 50 euroa kuussa sitä rahaa eläkkeen päälle. Että siihen tarvittaisiin muutosta, mutta se muutos olisi just se työllistyminen sit niihin palkkatöihin varmaankin, se mitä me kaikki toivotaan. Sitten oli Mäkinen ja tosiaankin painotan, että koitetaan pitää siinä minuutin mittaisina vastaukset nyt. Joo, tosi hyvä kommentti toi. Eli tosiaan työosuusrahahan on avustus eikä palkka. Eli vasemmistoliitto ajaa nimenomaan sitä, että saadaan palkka tehdystä työstä myöskin vammaiselle henkilölle. Ja sitten kiinnittäisin huomiota tässä kysymyksessä malliin sitten muista Pohjoismaista. Eli siellä on paljon joustavampi eläkemalli, jossa mahdollistetaan se tienaaminen ja palkansaanti ilman, että se suoraan leikkaa sen eläkkeen pois. Ja tällaiseen tilanteeseen pitäisi päästä myös Suomessa. Eli joustavampi malli, jossa voi olla tukimuoto ja palkka rinnakkain. Ja myöskin sitten se nykyinen ansaintaraja on aivan liian matala, eli sitä pitäisi korottaa nyt ihan alkuun huomattavasti. Ja haluaisin nostaa vielä nuoret vammaiset tässä esiin, eli sellaiset ihmiset, joille tehdään eläkepäätös heti siinä täysi-ikäisyyden kynnyksellä. Heillä on kaikista heikoin tilanne, se ansaintaraja on todella, todella matala ja eläkkeet hyvin, hyvin pieniä. Sitten Fritius. Kiitoksia. Tämä on hyvin vaikea kysymys, että mitä uutta tähän systeemiin saataisiin aikaan, miten palkka ja eläke ja mahdollinen kuntoutustuki sitten yhdistetään siten, että se olisi joustava. Ja sitähän pitää pystyä myöskin välttämään tilannetta, että ettei tule mitään takautuvia, että lähtisikin perimään takaisin maksettua kuntoutustukea tai eläkettä. Eli siinä mielessä niin tässä pitäisi varmaan pistää viisaat päät yhteen ja miettiä näitä vaihtoehtoja enemmän ja kysyä kentältä nämä kaikki mahdolliset ongelmat, mitä tällä hetkellä on. Niin mä uskon, että sitä kautta saadaan ehkä vielä jotain uusia ratkaisuja. Kiitos. Sitten Hirvonen. Tässä on melkein jo koko pankki tyhjennetty näillä asioilla. Tässä on tullut paljon tietoa. Mä olen ihan samaa mieltä, että tätä kehitysvammaisten työntekoa, siitä pitää maksaa ihan samalla lailla kuin muidenkin henkilöiden työnteosta. Ja nämä työosuusrahat, niin ne on just semmoisia, että mä oon itse ollut niitä vastaan ihan sen takia, että se on musta niin kuin aliarvostettua työntekijöiden aliarvostamista tai sen työn aliarvostamista myöskin. Mutta olen samaa mieltä siinä, että tätä työn ja eläkkeen yhteensovittamista tulee kehittää, mutta tietysti tärkeintä on se, että niitä työpaikkoja myös syntyy ja muutakin kuin palkkatukityöpaikkoja, vaan että sitä pitkäjänteistä koko työelämän mittaista työtä olisi tarjolla kaikille. Sitten Hietaranta. Kiitos. On tosi vaikea asia ja jotenkin niin kuin ajattelen sitä, että se työn arvo tavallaan ihmiselle on totta kai se raha ja palkka, mutta se on myöskin se, että olet osallinen yhteiskunnassa ja on se rytmi päivässä ja on se niin kuin tarkoitus
sille olemiselle. En sano, että pelkästään työstä tulee, mutta kyllä se työkin siihen vaikuttaa. Ja sitä kautta niin kuin ajattelen niin, että totta kai jos vammainen henkilö tai kehitysvammainen henkilö pystyy tekemään sen saman työpanoksen kuin kuka tahansa muu työntekijä, niin totta kai hän ansaitsee sen saman palkan siitä työstä. Mutta sitten taas, jos ajatellaan sitä työnantajan velvoitteita ja vastuuta, niin sitten se, että jos se palkka muodostuu tuesta ja jos se työpanos ei ole samanlainen, niin silloin niin kuin jollain lailla sitä työnantajaakin siinä, että he on ihan pinteessä monessa tilanteessa siinä, että miten saavat rahat riittämään ja pystyvät vastaamaan niihin työnantajavelvoitteisiin, jotka on melkoisen kovat. Niin jotenkin ymmärrystä puolin toisin siihen, että mahdollistettaisiin mahdollisimman monelle se työnteko ja totta kai siitä korvaus, mutta sitten myöskin niin, että me ei ajeta niitä työnantajia siihen tilanteeseen, että he eivät uskalla ryhtyä siihen. Niin, että löydettäisiin semmoinen molempia osapuolia hyödyttävä ratkaisu. Kiitos. Ja Nousiainen. Eläke ja palkka mahdollistetaan työteko eläkkeen ohella. Se lisää aktiivisuutta ja tukee jaksamista. Sekä tuo työosuusraha pitäisi palauttaa. Se on tunnustus tehdystä työstä ja lisää osallisuutta. Kiitos. Ja seuraavan kysymyksen esittää Leka. Miten asumispalvelua voi kehittää? Ja siihen ensimmäisenä sitten Hirvonen. Joo, mä oon itse päässyt kehittämään asumispalveluja sen 20 vuoden aikana, kun olin Invalidiliitossa johtajana. Ja siellä muun muassa isosta palvelutalosta, on edelleenkin se iso palvelutalo, jonka johtajaksi menin, mutta se mun lähtökohta oli vähän samanlainen kuin teillä tämä Vesteri on, että on tämmöisiä normaalikerrostalossa niin kuin myös asuntoja vammaisille henkilöille, jotka saa sitten sen avun sinne omaan asuntoon tai siinä yhteisöllisessä piirissä avun ja tuen. Me kehitettiin silloin sellaista mallia, että oli noin 12-15 asuntoa ja ympärivuorokautisesti sitten yksi asunto oli semmoinen, jossa oli ympärivuorokautisesti työntekijät paikalla. Silloin se oli ja tätä mallia on rakennettu nyt ihan ympäri Suomea ja varmaan samalla lailla ASPA on rakentanut, Kehitysvammaisten palvelusäätiö on rakentanut, mutta tässäkin lähtee siitä, ja on jopa tämmöisiä, että vanhemmat ovat yhdessä perustaneet yhteisön tai yhdistyksen ja rakennuttaneet omille aikuistuville lapsille tämmöisen yhteisen kerrostalon ja sillä lailla. Mutta mun mielestä se normaalius on sitä, että samassa talossa asuu kaikenlaisia ihmisiä, että ei ole vaan sitä yhdenlaisia. Tietysti toiset tykkää ja myös se, että jos tykkää semmoisesta ja semmoinen ryhmäkotimainen asuminen sopii, niin se on silloin heille suotava ja järjestettävä semmoinen asuminen, kun taas sitten muuten tämmöinen normaali, missä ne palvelut pelaa. Joo, tässä oli hyvä kuulla asiantuntijaa, niin toi yliminuutti oli kai ihan suotava. Anteeksi. Ei, se oli ihan hyvä. Sitten oli Nousiainen. No, asumispalveluja tarvitaan, kodinomaisia yksiköitä ja pysyviä työntekijöitä mielellään sinne ja asiakaslähtöisyyttä se että lisää sen. Hietaranta. Kiitos. Joo. No, mä ajattelen, että tarvitaan paljon vuoropuhelua teidän ihmisten kanssa, jotka on asukkaina näissä palveluissa. Tarvitaan myös vuoropuhelua sen palvelun tuottajan kanssa ja sitten sen, joka sen palvelun ikään kuin ostaa. Että käytä sitä vuoropuhelua ja siihen pitäisi myös yhdistyksiä ottaa mukaan, jotta me saataisiin kaikki se tieto, mitä meillä on asiasta, kun me lähdetään kehittämään asioita tai toimintaa.
ajattelen myös sitä, jos on henkilökuntaa asumisen palveluissa, niin se henkilökunnan pysyvyys on tärkeä asia. Ja sitä voitaisiin ehkä lisätä sillä, että kun kilpailutetaan palveluja, niin se kilpailutuskausien pituus olisi riittävä, että ihmiset ehtii niin sanotusti asettua tänne sopimuskaudet. Ja sitten siinä mietin myös sitä, että kun kilpailutuksia tehdään, niin miten me saadaan pienet toimijat mukaan niihin, koska se on tosi raskas prosessi ja sitten se toistuu usein, niin pystytäänkö me tukemaan jollain lailla niissä kilpailutuksissa pieniä yrittäjiä, pieniä toimijoita, jotta saataisiin sitä kautta niin kuin monenlaista palveluntarjontaa ja monenlaisia asumisvaihtoehtoja ja tuettua asumista. Siinä nyt ehkä tärkeimmä, mitä tulee tähän hetkeen. Kiitos. Sitten Otteliin. Joo, monenlaisille asumispalveluille on tarvetta. Pirkanmaalla on erittäin huono tilanne tehostetun palveluasumisen yksiköiden suhteen. Vaikeammin kehitysvammaisille ja autistisille henkilöille ei oikein löydy sopivia asumisyksiköitä. Ja tämä on tosi surullinen tilanne. Moni enemmän tukea tarvitseva kehitysvammainen tai autistinen joutuu tällä hetkellä viettämään pitkiä aikoja tuolla kuntoutusyksikössä Pitkäniemessä. Ja se on, jos mikä on kallista hoitoa. Yksi vuorokausi siellä maksaa noin 1 000 euroa. Ja tarvetta näille kuntoutusjaksoille on kovasti. Sinne ei pääse ihmiset, koska siellä toiset ovat olleet siellä yli 2 vuotta, koska heille ei löydy kotia, sopivaa asumisyksikköä. Eli tämä olisi semmoinen tosi tärkeä asia, mikä täällä Pirkanmaalla pitäisi saada kuntoon. Ja hyvänä vinkkinä voisin pirkanmaalaisille päättäjille vaikka antaa sen, että he voisivat käydä hakemassa vähän oppia esimerkiksi tuolta Keski-Suomesta. Siellä on tämmöinen Vaalialan hyvä asumisyksikkö, jossa on tilat osattu suunnitella aika kivasti. Ja nostaisin vielä esille tämän tilojen suunnittelun, että se on tosi tärkeää, varsinkin jos kehitysvammaisella ihmiselläkin on tämmöisiä autismipiirteitä. Eli olisi hyvin tärkeää, että tilat olisi sellaisia, että se aistikuormitus ei nousisi liian isoksi ja toisi sitten semmoista hankaluutta sinne arkeen. Lisäksi tietenkin se henkilöstön kouluttautuminen ja resurssointi on ensiarvoisen tärkeää. Kukaan ei ole turvassa omassa kodissa, jos ei siellä ole apua ja tukea tarpeeksi saatavilla. Eli nämä on aivan älyttömän tärkeitä asioita ja näihin mä ainakin haluaisin vaikuttaa kovastikin. Sitten Fritius. Kiitokset. Ja nyt täytyy ottaa kunnia vastaan. Olen elämäni aikana rakennuttanut muutaman 100 erityisasuntoa, muun muassa Vaalialan leivissä. Ja mä näen, että tässä asumisessa on tärkeintä yksilöllisyys, että jokainen asukas voisi itse olla mukana suunnittelemassa, mitenkä haluaa asua, kenenkä kanssa haluaa asua. Ja nyt tänä päivänä edelleenkin voi tulla sitten valvova viranomainen, joka sanoo, että ihan kiva juttu tuo, mutta täällä on liian vähän vessoja. Ei ihmiset asu vessassa. Eli valvontakin asumispalvelussa on joskus aika kummallista. Eli yksilöllisyys tässäkin asiassa tuottaa kaikkein parhaimman tuloksen. Kiitos. Ja vielä Mäkinen. Joo, tosi hyviä pointteja tullut täällä läpi linjan. Haluaisin tässä kohtaa nostaa esiin uuden vammaispalvelulain ja sitten siihen perehtymisen myöskin asumispalveluissa, koska tämä tulee myös vaikuttaa ihan Pirhan aluepäätöksiin sitten eri tukien myöntämisestä ja myöskin sitten näihin investointeihin sekä ostopalveluihin. Sitten lähtisin kommentoimaan ihan liikkumisen tuen tiimiä, eli vaikka olisi asumismuotona palveluasuminen, niin tarvitaan silti joustavuutta siihen elämään.
Eli kuitenkin tarvitsisi olla mahdollisuus, milloin haluaa lähteä harrastuksiin, ja siihen tarvittaisiin esimerkiksi niitä tuttutakseja ja myöskin liikkumisen tuen tiimin apua siinä, ettei oleteta, että mennään esimerkiksi niin, että joutuu viikkoa ennen suunnittelemaan kaikki menonsa ja tilaan taksit ennakkoon, vaikka 2 tuntia ennakkoon, ja sitten lopulta ne ei edes tule paikalle. Tähän ehdottomasti muutosta. Sitten mietin henkilökohtaista apua ja sitten myöskin esimerkiksi asumisen henkilökunnan oloja. Eli aika paljon Pirhassa ollaan tehty nyt päätöksiä sen perusteella, että leikataan jotain tukea sen perusteella, että on vaikka asumispalveluiden henkilökuntaa. Niin mun mielestä voisi olla enemmän myös sitä, että voi olla rinnakkain eri tukimuotoja, ettei lähdetä heti leikkaamaan niistä. Ja sitten vielä viimeisenä kommentoin kesäajan hoidon lapsille ja nuorille, että se tulikin täältä jo parissa kommentissa, että siihen pitäisi saada iso plussa nyt sitten investointeihin, että löytyisi niitä kesäajan hoitopaikkoja myöskin nuorille ja lapsille. Kiitos. Seuraavaksi siirrymme sitten kyllä-ei-kysymyksiin. Voitko Väinö tulla jakamaan nuo laput ehdokkaille? Eli näissä kysymyksissä minä esitän kysymyksen ja jokainen ehdokas sitten näyttää tuollaista lappua, jossa lukee kyllä, ei tai Tästä vaihtoehdosta en ollut tietoinen. Jos haluatte tulla vähän lähemmäs katsomaan, jos ehdokas, joku vaikka Hietaranta voisi näyttää kylttiä sinne yleisöön, että näkyykö se, niin tonne vaan ihan vaan kyllä, että katsokaa, että jos haluatte tulla lähemmäksi katsomaan, niin tässä vaiheessa on hyvä tilaisuus siihen. Mutta nyt esitän kysymykset. Ottaako Tampere itselleen liikaa isoja hankkeita peruspalvelujen hinnalla? Seuraava kysymys. Toimiiko kilpailutus yleisesti? Onko sen hyödyt suuremmat kuin haitat? Onko kilpailutuksen hyödyt suuremmat kuin haitat? Joo, oliko siellä aiempaan kommentti vai tähän? Okei, Hirvosella on kommentti. Ja tämän jälkeen Hirvosen kommentit on sitten, joo. Sanon, että tämä sen takia, koska me ei päästä näistä kilpailutuksista mihinkään. Niissä on hyviä, niissä on huonoja puolia, mutta hankintalaki on hankintalaki ja meidän on vaan totuttava siihen, että kilpailutuksia on. Joo, jos haluat sanoa vielä mikrofoniin, niin sallin senkin. Mä jo tutustuin niin paljon, että unohdin koko. Eli mun teema tähän, miksi sanoin on se, että hankintalaki sanelee, että kaikki on kilpailutettava. Kilpailutukset voidaan tehdä hyvin tai huonosti, keskivertojakin löytyy, mutta sen takia, että pakko näitä on vaan sietää. Ja Otteliin halusi tähän vielä puheenvuoron. Kommentointi tähän. Mun mielestä kenenkään koti ei saisi olla kilpailutettu, koska mä tiedän tämän hankintalain kyllä, ja siihen kai meidän on taivuttava, mutta näissä kilpailutuksissa olisi todella tärkeää ottaa huomioon se, että nämä asumisyksiköt esimerkiksi olisi niin kuin riittävästi resurssoituja, koska meillä on aika paljon Suomen maassa kehitysvammaisten asumisyksiköitä, jossa ei ole tarpeeksi henkilöstöä, ja siitä syntyy sit isoja ongelmia, ja sen takia mä vastasin tähän ei. Mun mielestä jokaiselle pitäisi löytyä mahdollisimman hyvä, laadukas koti, jossa on riittävä tuki ja turva. Seuraava kyllä ei kysymys. Tampere suojelee luontoaan tarpeeksi. Kyllä vai ei? Seuraava kysymys. Selkokielinen vaalikone. Kyllä vai ei?
Seuraava kysymys. Voiko kaupunki leikata menoistaan reilusti vahingoittamatta peruspalveluja? Seuraava kysymys. Onko eläinavusteista terapiaa tarpeeksi? Kiitos näistä. Nyt pyytäisin, että Väinö, voitko viedä Nooralle tuon yleisömikrofonin? Otetaan Nooran kysymys seuraavaksi. Joo. Kahdella sivulla vaan. Mä kohta nähdä. No, miten vaikuttaisitte avustajien vaihtuvuuteen, että avustaja olisi tuttu ja sama ja luotettava? Ja otetaan tähän ensimmäiseksi Hietaranta. Kiitos. Joo, se on varmasti tärkeä asia ja sitä samaa keskustelua käytiin siellä kuurosokeiden palveluissa ja mä ymmärrän, että se on hirmuisen tärkeä asia ja mun ratkaisuihin olisi se kilpailutusten riittävän pitkät sopimuskaudet, jotta ne henkilöt ovat sitoutuneita pidemmäksi aikaa tehtävään. Kiitos. Sitten on Fritius. Kiitos. Tuo on hyvä, mitä tässä kollega vastasi. Ja lisäisin vielä sen, että henkilökohtaisesta avustajan työstä pitäisi muodostua tämmöinen kunnon ammatti. Että sitä voisi ajatella, että minä teen tätä ihan tosissani ja pitkään. Että se ei ole semmoinen läpikulkuammatti, että olenpa tässä nyt vähän aikaa ja sitten lähden eteenpäin. Niin silläkin on suuri merkitys siihen, että tämä tunnustettaisiin ihan oikeaksi ammatiksi. Kiitos. Sitten Mäkinen. Joo, eli ensin haluaisin kommentoida, että me onneksi saatiin tosiaan ammattioppilaitosten valikoimaan tämä vammaispalveluihin liittyvä henkilökohtaisen avustajan ammatti, eli sitähän voi nykyään ihan opiskella, mikä oli sellainen muutos, mitä sitten taas Hetaliitto, henkilökohtaisen avustajien liitto, ajoi aika pitkään. Ja haluaisin myöskin kommentoida tälleen ihan historiasta, että mä oon 24-vuotiaana vähän yli 10 vuotta sitten tosiaan itse toiminut henkilökohtaisena avustajana Aspalla opintojen ohessa. Ja siellä ainakin osasyy siihen, että miksi ne työt sitten aikanaan jäi, oli tämmöinen ihan kommunikointi ja semmoinen vuorovaikutus. Eli mä olisin kaivannut enemmän sitten niitä koulutuksia sinne työntekijäpuolelle. Eli juurikin se sitouttaminen siihen, että olisi voinut jatkaa sitä pitkäänkin, tai jos olisi ollut työaikaa käytettävänä siihen, että mä olen mukana siinä yhteisössä. Että varsinkin tässä mallissa, missä tavallaan se avustettava vaihtuu, niin on ongelmana sitten se, että jos mennään vaan suoraan henkilön luo, eikä olla yhtään siellä työpaikalla, mistä saisi sitten sitä tukea sieltä yhteisöstä myöskin siihen, että sitä työtä jatketaan pitkään. Ja Nousiainen. No palkkausta ja työoloja pitäisi parantaa. Otteliin. Joo, tämä on hyvä kysymys ja itse tiedän, mun omalla pojalla on ollut, olisiko nyt 6. henkilökohtainen avustaja tällä hetkellä. Kaikki on ollut kyllä omalla tavallaan ihan kivoja ja kaikista poika on tykännyt, mutta vaihtuuhan ne. Usein avustajat on ollut opiskelijoita, jotka sitten saattaa valmistua ja vaihtaa paikkakuntaa. Ja koska nämä realiteetit nyt on tämmöiset, niin me on sitten vähän juteltu sitä hänen kanssaan sillä lailla, että jokaiselta uudelta ihmiseltä voi myös saada jotain uusia juttuja. Mutta ihanhan se olisi, jos se sama tuttu, turvallinen avustaja, jonka kanssa on oppinut puhumaan niitä itselle tärkeitä asioita, niin jatkaisi pitkään, vaikka vuosikymmeniä, mutta
Se ei vaan aina ole mahdollista. Tosi tärkeä asia on myös se henkilökohtaisen avustajan perehdytys, koska on tärkeää, että hän on niin kuin kartalla kaikesta siitä, mitä avustettavan elämässä on meneillään. Se auttaa viihtymään työssä ja toki palkkausta kannattaa korottaa ja tuo koulutusasia on tärkeä. Hirvonen. Ensimmäisenä on se, että avustajille on maksettava kunnon palkka. Ja tätä asiaa on niin kuin vatvottu niin kauan kuin mä muistan, eli ainakin se 30 vuotta. Ja me kehitettiin Invalidiliitossa täällä Tampereella tämmöinen avustajaportti, avustajan välityspalvelu, digitaalinen. Saatiin siihen kehittämiseen 8 vuotta raha-automaattiyhdistykseltä rahaa. Sen yksi päätavoite oli se, että saadaan paremmin avustajia, että ne avustajat työllistys kokopäiväisesti. Koska iso ongelmahan on se, että monella henkilökohtaisella avustajalla on vain tämmöinen pätkätyö, muutama tunti aamulla tai illalla tai näin. Ja se on hyvin niin kuin rikkonaista. Se on myös kuluttavaa. Ja lisäksi sitten kun on se pieni palkka, niin nämä ei kauheasti niin kuin motivoiva. Ihmiset lähtee etsimään sitten muita töitä. Mutta täytyy sanoa vielä sitä avustajaportaalista, se oli, siis siitä on reilu 10 vuotta aikaa, kun sitä kehitettiin, niin se Tampereen kaupunkikin oli siinä niin kauan mukana, kunnes rahoitus loppui ja Tampereen kaupungin olisi pitänyt ruveta sitä maksamaan, niin se kehittäminen loppui sitten ja toiminta loppui siihen. Kiitos. Joo, ei kiitos Tampereen kaupungilla, ei ehkä kuitenkaan. Otetaan tähän nyt tämmöinen viimeinen kysymys ennen yleisökysymyksiä, jonka jälkeen ehkä siirrytään näihin takaisin. Mutta viimeinen kysymys. Miten yhteiskuntaa edistetään kohti sellaista pistettä, jossa kaikilla on lähtökohtaisesti samat mahdollisuudet osallistua, olla ja elää? Ja otetaan semmoiset lyhyet ja ytimekkäät vastaukset, koska tästä varmaan saisi kirjan kirjoitettua. Ja aloitetaan Otteliinista ja otetaan sieltä vasemmasta reunasta tänne oikeeseen semmoinen kierros. No, me voidaan oppia toinen toisiltamme. Yhdenvertaisuus pitäisi olla ihan semmoinen niin kuin yhteiskunnan perusta. Ja esteettömyys ja saavutettavuus on myös semmoisia tärkeitä termejä, jotka lisää sitä, että me kaikki voidaan saavuttaa palvelut, me voidaan tulla helposti toistemme luokse. Mutta tämä kaikki sitten oikeastaan lähtee niistä asenteista. Mä ajattelen, että jokaisessa perheessä on tärkeää opettaa lapsille jo hyvin varhain, että me kaikki ollaan erilaisia. Meillä kaikilla on omat vammamme ja me kaikki voidaan tosiaan oppia toinen toisiltamme tosi paljon. Meissä on kuitenkin enemmän semmoista yhteistä ja samaa kuin erilaista. No lisätään kehitysvammaisille esteettömiä ohjattuja harrastuksia mahdollisista yhteistyötä järjestöjen kanssa. Joo, ja sanotaan vaikka nimet vielä tähän loppuun kanssa. Nousiaisen Pekka. Ja minä olin Katja-Mari Ottelin Vihreistä. Joo, moi taas kaikille. Mä oon tosiaan Eleanoora Mäkinen Vasemmistoliitosta ja aluevaaleissa, eli tässä Pirhavaaleissa ehdolla 2365. Ja tosiaan tämä on mulle ihan älyttömän tärkeä aihe. Mä oon ensisijaisesti sitä mieltä, että vammaisten oikeudet ja vammaispolitiikka kuuluu kaikille ihmisille. Eli vammaiset on maailman suurin vähemmistö ja siltikin nämä oikeudet laahaa siellä kaikkien muiden vähemmistöoikeuksien perästä. Ja isoin asia, kun mä oon siellä vammaisneuvostossa, niin aina mietitään, että no mikäköhän minussa on vikana. Ja Riikka Leinonenkin kirjoitti uudessa kirjassaan, että vammaisuus on likainen sana.
Ja siinä on se stigman ydin, mitä täytyisi poistaa. Ja kun me saataisiin useampi ihminen ajamaan tätä asiaa, niin meillä olisi myöskin helpompi saada sitä aitoa yhdenvertaisuutta yhteiskuntaa ja pitää yllä sitä saavutettavuutta ja esteettömyyttä ja monessa eri asiassa, koska haluaisin myöskin huomauttaa, että vammaisuus on hyvin laaja joukko, mikä käsittää ihan mielettömän määrän erilaisia tilanteita. Kiitos. Ja Maarit Hirvonen, SDP, ja mä olin kunnallisvaaleissa tai kuntavaaleissa ehdolla numerolla 15 ja aluevaaleissa numerolla 2216. Ja ehdottomasti niin kuin tärkein asia on, tämä kysymys tuntuu aika mahdottomalta, että miten me päästään tilanteeseen, että me oltaisiin yhdenvertaisia kaikki ja tasa-arvoisia kaikki. Mutta se on myös sitä politiikkaa, että me kaikki politiikka, kaikessa päätöksenteossa huomioidaan yhdenvertaisuus. Ja ihan sieltä niin kun lähdetään, päiväkodeissa tehdään hyvää työtä, kouluissa tehdään varmaankin samalla lailla hyvää työtä tämän yhdenvertaisuuden ja tasa-arvoisuuden eteen. Mutta se on meistä aikuisista kiinni hyvin paljon ja meistä päättäjistä, että miten me arvotetaan ihmisiä tässä yhteiskunnassa. Ja se tulee olla niin kuin mun mielestä ihan kaikessa päätöksenteossa. Se tulee ottaa huomioon. Ihmiset on tasa-arvoisia, ihmiset on yhdenvertaisia. Sonja Hietaranta, kokoomus. Tasa-arvo on mulle tosi tärkeä asia. Yhteiskuntana ja lainsäädännöllä me voidaan tehdä niin kuin tietty määrä asioita ja meidän täytyy siinä tehdä toki kaikki, mitä voidaan. Mutta ennen kaikkea mä ajattelen, että me yksilöinä vaikutetaan siihen, että kuinka me suhtaudutaan toiseen ihmiseen. Arvostetaanko me toisiamme ja kunnioitetaanko me toisiamme ja suvaitaanko me erilaisuutta. Että kyllä mä lähtisin siitä, että meidän lapset on tosi ennakkoluulottomia ja semmoisia suoraviivaisia. Ei he ajattele semmoista ennen kuin me heidän päähänsä iskostetaan tietyt ennakkoluulot. Niin jotenkin ajattelisin sitä, että me niin kuin vanhempina ja työnantajina ja yksilöinä vietäisiin näitä arvoja eteenpäin. Kiitos. Ilkka Vritius, keskusta ja ehdolla molemmissa vaaleissa. Tämä kysymyksen asettelu johtaa utopiaan. Toki siihen pitää pyrkiä ja tässä voisin siteerata Timo Saloviitaa, joka oli professorina tuolla Jyväskylän yliopistossa ja hän näki vammaisuuden tuen tarpeena. Ja kun tukea on jokaiselle vammaiselle saatavissa riittävä määrä, niin siinä päästään tasa-arvoisuuteen. Eli oikeastaan hänen ajatuksessaan vammaisuus oli vain ja ainoastaan tuen puutetta, ei mitään muuta. Kiitos. Kiitos ehdokkaat. Ja nyt tosiaankin, jos yleisöstä on kysymyksiä, niin nostakaa kätenne ylös. Sieltä ensimmäinen tässä edessä. Mä oon Matti, kuuluuko? Hyvä juttu. Eli mä oon Matti Larino Nokialta ja olen täällä Pirkanmaan CP-yrityksen hallituksen edustajana. Ja yksi kysymys ainakin olisi tämmöinen, että mulla on lievä CP-oireyhtymä ja mulle kuuluisi oikeuksien mukaan fysioterapia, joka on kuulunut vuodesta 2016 lähtien, niin minun paikakunta otti sen multa pois. Mutta sitten kun mä olin tässä jutellut, niin Tampereella tämä taas toimii, niin mitenkä lopetetaan sitä kuntien eriarvostaminen? Kiitos. Annanko minä järjestyksen vai haluaako joku kommentoida ihan heti ensimmäisenä? Otetaan vaikka Hietaranta tästä ja sitten Mäkinen sen. Kiitos. Hyvinvointialueen
tarkoituksena on nimenomaan poistaa kuntien eriarvoisuus ja sitä kautta mä niin kuin ihmettelen niin kuin haluaisin selvitettävän sen asian, että miten teidän kohdalla on mennyt näin, koska sehän on hyvinvointialueen tuottamaa palvelua eikä kunnan tuottamaa palvelua. Ja joo, siellä anna vaan Väinö hänelle. No, mä voin vastata tähän vaikka välittömästi. Niin Nokialla oli ensimmäinen fysioterapeutti, kun mä muutin Nokialle, niin silloin kaikki toimi. Sitten se muutti lopetti tuon Nokian pisteen ja muutti Tampereelle, haettiin uusi fysioterapeutti. Niin sen aikana ensin nousi sille, että piti maksaa itsestä pieni osa, jonka yhteydessä se tuumasi mulle, että jos mä tässä tilanteessa lopetan fysioterapian, hän ymmärtää se oikein hyvin. No, se ei siinä onnistunut mua heittää sivuun, niin tuli koronaryökälle apukaveriksi siihen ja se katkesi se homma. Sitten kun mä huomasin, että kaverit rupeaa taas menee sinne, mä annoin sitä takaisin. Ja mulle kehdalti sanoi, joo, nämä ryhmät on aloittelijoille. Ja sen jälkeen alkoi vamma etenee ja mä en meinannut päästä mihinkään. Sitten yksi kaveri keksi, että me neurologin juttu sille ja sai siltä 15 satsin fysioterapiaa, joka sitten muuttuikin kokoaikaiseksi, koska Nokian neuro lopetti sen pykälän, eli sen tarkoitus olisi ollut sen neurologin lähetteen, että se olisi halventanut sen. Niin mulle tosiaan on käynyt se niin hinnakkaaksi, että mielellään menisi takaisin, mutta kun Nokia-kaupunki ei vaan lieville tarjoa, koska sanottiin, että täällä olisi muuten silloin kaikki. Joo, Hietaranta saa, kun kysyi tätä tarkennusta. Niin Joo, kiitos. Joo, mä sen verran niin haluan jatkaa tuohon, että se on totta, että se palvelu ei ole välttämättä siellä omassa kunnassa eikä välttämättä siellä pisteessä, missä se on ollut. Ja se toki aiheuttaa siihen varmasti sitä, että se kulkemisen hankaluus voi olla ja näin, mutta haluaisin nyt uskoa sitä mitä me järjestetään. Eli kyllä se palvelu saatavilla pitäisi olla, mutta se hinta voi olla ja tosiaan, että se ei ole vieressä, mutta saatavilla se palvelu pitäisi olla. Mutta joo, kiitos. Sitten Mäkinen. No ensinnäkin kuulostaa tosi ikävältä, Matti. Ja sanoisin tähän, että valitettavasti näitä kuntoutuspäätöksiä, varsinkin jatkuvia kuntoutuspäätöksiä on heikennytty tosi paljon Pirhassa ja Pirkanmaalla kautta linjan. Ja juurikin just vaikka fysioterapiaa, allasterapiaa, kaikkea mahdollista on heikennetty sen alimman maksuluokan mukaan. Ja se on mun mielestä iso ongelma, koska ei nähdä sitä pitkällistä jatkumoa, että se vammaisen ihmisen ja sairaan ihmisen toimintakyvyn ylläpito pidemmällä aikavälillä tulee paljon halvemmaksi kuin se, että lopetetaan niitä 15 tunnin, 20 tunnin sopimuksia hyvin lyhytnäköisesti, säästetään siinä pari euroa ja sitten joudutaan kuntouttamaan paljon vahvemmin tulevaisuudessa. Oliko muilla, haluavatko kommentoida tätä kysymystä? Fritius. Kiitos. Tässä nyt on nimenomaan se, mikä tuossa tulikin kollegalta, eli tämä ylläpitävä kuntoutus. Se on ollut jo oikeastaan ennen hyvinvointialuetta jo semmoinen tietynlainen kirosana Kelankin puolella, että ei ylläpitävää kuntoutusta tarvita. Se kuntouttava pitää olla aina tavoitteellista, mutta on se selvää, että kun on CP-vamma, minulla itselläänkin on CP-vamma, niin tiedät, että vaikka kuinka paljon kuntoutettaisiin, niin minusta ei se CP-vamma lähde pois. Niin samalla tavalla on myöskin kehitysvamma. Eli tätä nimenomaan ylläpitävää kuntoutusta pitäisi kunnioittaa, ja tässä suhteessa Suomessa on suuria eroja, ja
kun tuli Tampereelle tuolta Etelä-Savosta, niin siellä tiedetään, että tämä siellä toimii. Kiitos. Oliko Hirvonen, halusiko kommentoida? Okei. Onko Ottelinilla tai Nousiaisella? Ei. Joo. Siellä oli sitten ihan tuolla takana herras mies oletettu ainakin. Joo, no hyppää vähän aiheesta toiseen, niin jos henkilökohtaiselta avustajalta kysytään, että suositteletko tätä alaa kenellekään, niin vastaus on aina, että en. Niin mitä voisi tehdä, että se olisi, että kyllä suosittelen? Tässä Mäkinen halusi kommentoida, onko joku muu, joka ei ole ollut äänessä vähän aikaa. Joo, Mäkinen voi kommentoida. Joo, siis mä haluaisin kommentoida, kun tosiaan olen tehnyt tätä työtä silloin nuorempana ja semmoinen iso osa sitä sitouttamista siihen työhön olisi juurikin se työhyvinvoinnin sekä palkkauksen parantaminen, ja työhyvinvoinnilla viittaa juurikin siihen vuorovaikutukseen siellä työnantajan suunnalla, eli enemmän palavereja, suunnittelua, sitouttamista, että se tuntui tosi orvolta mennä vaan vieraiden ihmisten koteihin uudestaan ja uudestaan ihan eri paikkoihin. Ja tavallaan mä olisin kaivannut siihen vahvempaa tukea sieltä työnantajalta, että mä olisin voinut kiinnittyä myöskin näiden ihmisten elämään. Ja sitten kun siellä oli tosi kivoja, avustettavia useita henkilöitä, niin mä olisin mielelläni halunnut uudestaan samojen ihmisten luokse, mutta mä en voinut itse vaikuttaa siihen, mihin mut laitettiin. Eli myöskin sen työntekijän autonomian lisääminen tässä ja semmoisten henkilökohtaisten suhteiden luominen siellä työyhteisössä ja avustettavan ja avustajan välille. Hirvosella on kommentti jo. Ihan lyhyesti, paitsi se palkkaus on tietysti semmoinen asia, mutta myös tämä, jos henkilökohtaiset avustajat nykypäivänä tulee tällä eri, kun nekin on kilpailutettu ne palvelut, ne tulee näin eri yritysten kautta, niin yritysten tulisi huolehtia myös siitä työnohjauksesta ja justiinsa tämmöistä purkamista, mutta myös tämmöistä, että työntekijä tuntuisi kuuluvansa johonkin muuhunkin työyhteisöön. Ja tietysti se työntekijän valinnan mahdollisuus, että saa käydä semmoisten, ja se on kummankin etu, niin avustettavan kuin avustajankin etu, että sillä kemiat toimii ja tullaan juttuun, niin se lisää sitä työhyvinvointia ja jaksamista. Joo, Nousiaisella ja Hietarannalla on ja Ottelinilla kommentti. No sen verran voin kommentoida, että järjestelmällä on vaikka enemmän semmoisia ryhmätapaamisia, missä muutkin avustajat on paikalla. Niin, mä haluaisin oikeastaan sinne kysyjälle, että onko nämä vastaukset ollut sellaisia, että mitä sinä kaipaat tai mitä sä ajattelet siitä asiasta. Varmasti olet ajatellut asiaa, kun esität kysymyksen. Enemmän itsekin sitten, niin kuin, että jos haluaa vaihtaa asiakasta, vaikka että se ei olisi niin vaikea. Tämä yleensä semmoinen tuttu. Siellä on tosiaan aika yksin siellä. Se avustaja omaisten ja asiakkaan voi olla ja työnantajan, niin siinä monella tulee orpo-olo. Sitten osalla voi olla, että kun on ihan uusi homma eikä ole kokemusta ja sitten lyödäänkin heti sydän päätyy, niin ei kohta enää uskalla mennä. Joo, kiitos. Ne oli hyviä kommentteja. Ne oli aika lailla, mitä meidän panelistitkin ties kertoa. Että kiitos. Ja Ottelin. Joo, oli hyvä kuulla sieltä kentältä sun ajatuksia. Mä ajattelen, mun oma tytär on toiminut myös henkilökohtaisena avustajana kehitysvammaiselle henkilölle, ja hän on kovasti pitänyt siitä tehtävästä. Mutta toki tilanteet on hyvin moninaisia ja asiakkaat on moninaisia ja tarpeet voi tulla yllättäviä tilanteita. Ja mä ajattelen, että sitä koulutusta ja perehdytystä ja työnohjausta ja tosiaan siihen jotenkin hyviä mutkattomia
niin kuin yhteyksiä myös esimerkiksi kehitysvammaisten vanhempiin, joilla on paljon tietoa omasta lapsesta, niin että jotenkin se kommunikaatio olisi niin kuin semmoista mutkatonta ja avointa, niin se auttaa varmaan jaksaan siinä tehtävässä myöskin. Ja vielä yksi, mikä mä haluan tässä sanoa, siis semmoinenkin näkökulma siihen, kun on näitä yrityksiä, jotka tarjoaa henkilökohtaista apua ja samalla avustajalla voi olla paljon avustettavia, niin tässähän sitten tullaan siihen tilanteeseen niin kun, avustettavan näkökulmasta, että se ei välttämättä sit aina ole niin joustavaa, että milloin sitä apua on saatavissa. Et voi olla, että tulee se aikataulu, että tuolla perjantaina 2 tuntia sä voit saada tätä apua, että se helposti sitten ehkä jäykistää tätä systeemiä myös. Että tässä on monenlaisia näkökulmia tässäkin asiassa. Kiitos. Oliko lisää yleisökysymyksiä? Siellä näyttäisi olla. Kommentti tuli. Ari Heinäsalmi. Mä tunnen yhden kaverin, joka viime kesänä tai syksyllä hän oli näillä henkilökohtaisilla avustajilla niin lakko menossa palkasta. Ja niin sehän ei kovin kauan kestänyt, mutta se saatiin, että palkkaa vähän nousee. Mutta kuitenkin niin tämä kaveri, joka siinä oli niin kuin aktiivisesti siinä mukana, niin hän ihmetteli sitä, että hän oltiin niin kuin kiukkusia toisten henkilökohtaisten avustajien kohdalta, että kun hän oli siinä mukana sillä ja yritti saada niin kuin porukkaa siihen yhtenäiseksi, että saataisiin sitä palkkaa ylemmäksi. Ja sitten, että hällä väliä tyyliä oli toisilla. Eli siellä on sitä, että he eivät arvosta sitä omaa työtään, mitä he tekevät henkilökohtaisina avustajina. Että tähänkin täytyisi saada muutos. Haluaako joku kommentoida tähän? Itsekin olen työskennellyt henkilökohtaisena avustajana. Huomaan, että siinä on petrattavaa tuossa. Mäkinen, lyhyt. Tiiviisti tosiaan, että pitäisi ehdottomasti olla enemmän yhteistyötä vielä tämän HETA-liiton kanssa. Ja sitten myöskin mun mielestä ensimmäinen askel oli se ammattikoulutuksen saaminen tälle kentälle, mutta silloin kun itse tein, niin ei ollut olemassa mitään koulutusta aiheeseen, että se nyt varsinkin oli tosi orpotilanne. Ja sitten mun mielestä yksi, mitä nyt ei vielä nostettu tässä esiin, on juurikin se, että mikäli vammainen henkilö itse palkkaa sen avustajan ja siellä on pitkäaikaisesti sama henkilö, niin silloin vammainen itse on työnantaja. Eli se on tosi, tosi haastava tilanne monelle. Ja sielläkin tarvittaisiin sitä tiedon jakamista, että mikäli sitä ei toteuteta ostopalveluna, niin se on ihan hirvittävä rasite myöskin sille vammaiselle ihmiselle huolehtia siitä, että kaikki työnantajan velvollisuudet tulee täytettyä. Otteliin, oliko? Vielä lopuksi todeta, että eikö se vähän niinkin ole, että tämmöiset aika merkitykselliset ammatit, jossa tehdään niin kuin ihmisten kanssa työtä, niin niistä tässä yhteiskunnassa maksetaan aika vähän. Ja niinhän se ei pitäisi olla, koska ne on kuitenkin niitä tosi tärkeitä, oikeita töitä, joista niin kun tekijä voi saada vahvaa merkityksellisyyden tunnetta. Ja mä ajattelen, että näitä töitä pitäisi niin kun arvostaa enemmän ja nostaa näitä tekijöitä sieltä palkkakuopasta. Ja vielä olisi aikaa yhdelle yleisökysymykselle. Mites mieltä oli sitten näistä vapaa-ajan asioista, että kuka voisi niinku niitä järjestää, kun tällä hetkellä se on kolmannen osapuolen järjestämä pääasiassa, kun julkisen pitäisi myös välillä, tai mun mielestä julkisenkin pitäisi myös vähän niinku osallistua siihen.
vapaa-ajan järjestämiseen niin kuin vammaisille? Kiitos kysymyksestä. Hietaranta-Mäkinen, onko Hirvosen Fritius? Otetaan Fritius ensin, sitten mennään vaikka tästä järjestyksessä. Vammaispalvelulakihan ei sulje pois vapaa-ajan toimintaa millään tavalla, eli lainsäädäntö ei ole esteenä tähän asiaan, vaan on kysymys sitten rahasta ja siitä, että sovelletaanko vammaispalvelulakia vai vedotaanko sosiaalihuoltolakiin ja todetaan sitten, että ei ole rahaa. Eli tämä on tahtokysymys ja arvokysymys, ja tähän tietysti vaikuttaa myöskin se, että tämä kulttuurisektori, joka mielellään tuottaa erilaisia palveluja myöskin vammaisille, kulttuuripalveluja, on ajettu ahtaalle, eli sieltäkään suunnalta ei sitten varmaan vähän aikaa tapahdu mitään kovin suurta. Eli tämä on semmoinen arvokysymys, että hoidetaanko näitä asioita vai pidetäänkö vain ihmiset hengissä, että hoidetaan siitä, että perushoito toimii ja että ruokahuolto toimii, vai ajatellaanko asioita laajemmin, ja lainsäädäntö ei todellakaan ole tässä asiassa mikään este. Kiitos. Kiitos, hyvä kysymys. Mä ajattelen, että meidän tarvitsisi tehdä enemmän yhteistyötä hyvinvointialueen, kunnan ja sitten niiden järjestöjen ja ihan yksittäisten vapaaehtoistoimijoiden kanssa siinä, kun me järjestetään tämän kaltaisia palveluita. Että se ei ole, tämä hyvinvointilaki velvoittaa kuntaa ja hyvinvointialuetta yhteistyöhön. Ja sitä kautta mä ajattelen, että se ei ole minkään yksittäisen toimijan vastuulla, ja sitä kautta myöskin sitä rahan jakamista. Me tarvittaisiin enemmän sellaista vähän innovatiivista ratkaisua asioiden järjestämiseen, ja esimerkiksi tilojen käyttö, niin me voitaisiin käyttää tiloja esimerkiksi virka-ajan ulkopuolella vapaammin, mutta siihen liittyy paljon sitä, että kuka sitten järjestää siivouksen, kuka järjestää turvallisuuden vartioinnin, kuka sulkee paikat, kuka tekee mitäkin. Ja sitä kautta lainsäädäntö meitä kovasti niin kuin ei estä, mutta rajoittaa tietyissä asioissa ja velvoittaa moneen juuri näiden järjestelyjen suhteen. Jotenkin jos me uskallettaisiin enemmän niin kuin tehdä vähän eri lailla asioita, niin me ehkä saataisiin ratkaistua tätäkin. Kiitos. Jo, tietysti se, että minkälaista vapaa-ajan toimintaa haluaa, niin sehän on ihan niin kuin teidän asia ja meidän asia yhdessä miettiä sitä, että miten sitä pystyisi järjestämään. Onko se toimintaa, jonka haluaa tehdä yksin tai kaverin kanssa, mennä jäähalliin tai tämmöistä harrastamista, vai onko se jotain, että haluaisi, että meillä olisi yhteiset tanssit, ja silloin pitää niin kuin miettiä, että kuka sen on järjestämässä, voinko mennä jonkun toisen. Eli mahdollisuuksia on paljon. Tietysti pitää katsoa, että mihin saa sen henkilökohtaisen avustajan, ja se, että ne omat toiveet tulisi esille, esittää niitä toiveita esimerkiksi järjestöille, että mistä kautta voisi löytyä, ja myös tietysti se, että mistä kautta se rahoitus tulee, jos siinä tarvitaan ulkopuolisia toimijoita tai tiloja, niin siinä vaan täytyy keskustella. Niitä ei ole niin kuin valmiina. Että mä luulen, että, tai just semmoista, mitä esimerkiksi sinä haluaisit, että onko sitä olemassa jossain valmiina, ilmeisesti ei, kun sä sitä kaipaat. Niin että sitten ne toiveet pitäisi saada esille ja lähteä miettimään porukalla, että miten siitä löytyisi ratkaisu. Joo, Eleonora Mäkinen tosiaan tässä Vasemmistoliitossa, ja ihan ensimmäiseksi sanoisin, että me ajetaan enemmän epäkaupallista tilaa sekä sinne Nokialle, kuntaan, Tampereelle, tiloja, missä ihmiset voi olla ilman, että täytyy kuluttaa rahaa. Ja nostaisin tässä myöskin kirjastot, joiden palveluvalikoima on kasvanut tosi paljon, ja sitten myöskin esimerkiksi Westerin, jossa on kyllä kolmannen sektorin toimintaa, niin kuin Settlementiltä. Eli tavallaan se, että kun puhutaan vaikka päiväkeskuksista, niin usein me ajatellaan, että se on ikääntyneille ihmisille.
mutta se voi olla kelle tahansa, joka haluaa viettää aikaa yhteisöllisesti. Se voi olla vammaisille, se voi olla opiskelijoille, se voi olla lapsiperheille, ja olisi tarkoitus nimenomaan lisätä sitä yhteisöllisyyttä yhteiskuntaa ja saada myöskin sitä naapuriapua joihinkin asioihin. Ja sitten haluaisin tuoda vielä ilmi ihan ravintoloiden ja keikkapaikkojen esteellisyyden Tampereella. Eli se on sellainen asia, mitä pitäisi sitten taas yritystasolla helpottaa. Eli tosi paljon on sitä, että joutuu miettimään ihan hirveästi apuvälineiden kanssa, että okei, voinko mä mennä tähän baariin, että voinko mä mennä tähän kahvilaan, tähän ravintolaan. Ja pitäisi myöskin ymmärtää, että vammaiset ihmiset on yhtä lailla aikuisia toimijoita, haluaa sitten myöskin käydä rentoutumassa, ei vaan niin, että käydään jossain, missä muut aikuiset ihmiset ei käy. Eli ehdottomasti myöskin heittäisin palloa sinne yrityksiin ja sinne ravintolamaailmaan. Lisäämällä yhteistyötä hyvinvointialueen, kunnan ja järjestöjen kanssa, ja että he keskustelevat asiasta kehitysvammaisen kanssa ja kuuntelee heidän toiveita. Joo, tässä on tullut hyviä ideoita. Mäkin ajattelen, että semmoinen yhteisöllisyys on tärkeä sana tässä asiassa. Me voidaan tehdä yhdessä paljon hyvää. Meillä on täällä Tampereellakin paljon tyhjiä kaupungin tiloja, joita voidaan hyödyntää. Mutta sitten tällä hetkellä mä oon ja vihreät, me ollaan tosi huolestuneita näistä leikkauksista, mitkä on osunut nyt pahasti järjestösektoriin, ja järjestötoimijat on kuitenkin ollut semmoinen tosi merkittävä täydentävä palvelu näissäkin asioissa. Eli meidän täytyy pitää nyt vaan tosi paljon enemmän ääntä. Hallitus leikkaa koko ajan, niin kuin eilen kuultiin, vammaisilta, vanhuksilta ja lastensuojelusta. Eli täytyy olla tiukkana, mutta nyt te pääsette äänestämään vaaleissa, ja äänestäminen on aina mahdollisuus myös vaikuttaa näihin asioihin. Ja tästä oli aika hyvä aasinsilta siihen, että pidetäänpä loppupuheenvuorot tässä ja aloitetaan vaikka sieltä Otteliinista. Sano vaikka nimesi ja myös kaikki nämä oleelliset tiedot. Nimi oli Katja-Mari Ottelin ja olen vihreistä ja ehdolla Tampereella kuntavaaleissa. Jos joku haluaa mua äänestää, mun numero on 347. Sen muistaa hyvin tästä Pikkukakkosen osoitelaulusta. Muistatteko sen? Mä ainakin muistan omasta lapsuudesta. Pikkukakkosen postin lokero 347. Voi jäädä korvamadoksi ehkä. Mutta oli tosi ihana, kun mä pääsin tähän paneeliin. Teillä on ollut älyttömän hyviä kysymyksiä. Ne on tuottanut mulle vähän päävaivaakin ja ajattelemisen aihetta. Ja mä oon oppinut tänään teiltä kaikilta panelisteilta paljon ja teiltä paikalle päässeiltä kysyjiltä myös paljon. Kiitos. Nousiaisen Pekka, kristillisdemokraattien ehdokas sekä Tampereen kuntavaaleissa numerolla 134 ja aluevaaleissa Pirkanmaalla numerolla 2168. Ja kaikkia pitää kohdella tasa-arvoisesti ja sitten ketään ei syrjitä ja heikompia pitää puolustaa. Joo, Eleonora Mäkinen Vasemmistoliitosta ja tosiaan siellä Pirhon aluevaaleissa numerolla 2365 ehdolla. Ja mä sanoisin tästä, että oikeastaan ketä tahansa Vasemmistoliitosta voi äänestää, varsinkin jos itse edustaa jotain vähemmistöä, johon vammaiset ihmiset kuuluu, koska me johdonmukaisesti ajetaan eri vähemmistöjen asemaa ja meidän takki ei myöskään käänny. Me ollaan aina samaa mieltä siitä, että köyhiltä ei leikata lisää, vammaisilta ei leikata lisää ja meidän pitää pitää heikompien puolta. Niin ja minä olin Maarit Hirvonen ja olen ehdolla kuntavaaleissa sosiaalidemokraattien listalta numerolla 15 ja aluevaaleissa numerolla 2216. Nämä on nyt niin pitkiä nämä
numerot, että itselläkin on jo muistamista. Kiitos oikein paljon, että on saanut olla täällä teidän kanssa ja kiitos panelistikollegoille. On ollut todella mielenkiintoista kuunnella ja olen itsekin oppinut tässä taas paljon lisää ja oli hirveän hyvä päivittää näitä asioita. Nämä asiat tulee paljon lähemmäksi, kun keskustelee ja kuuntelee teidän kanssa näistä asioista. Ja samalla lailla SDPn vaalislogan on, että kaiken voi tehdä reilummin ja se tarkoittaa just sitä, että ketään ei jätetä. Sonja Hietaranta, kokoomus ja Oon kunta- ja aluevaaleissa. Tampereella 209 on numero ja aluevaaleissa 2022. Ja haluaisin sanoa sen, että kun me tehdään erilaisia päätöksiä, niin meillä täytyy myöskin olla se talousasia mietittynä siten, että meidän täytyisi niin kuin enemmän tehdä juuri tätä, mitä me nyt tehdään. Eli keskustellaan erilaisista valinnoista ja erilaisista tarpeista. Koska tosiasia on se, että rahaa on tietty määrä ja meidän täytyy niin kuin se yhteiskunnassa jakaa niin, että kaikki saa äänensä kuuluviin. Ja sillä lailla mä ajattelisin, että meidän kannattaa miettiä sitä, että jos me vahvasti ajetaan yhtä asiaa ja yhtä etuutta, niin sitten meidän täytyy miettiä, että mistä me ollaan valmiita joustamaan, mistä me ollaan kenties valmiita luopumaan. Eli sen kaltaista mietintää mä toivoisin jokaisen pohtivan, ja sitä kautta me pystytään tekemään reilumpia ratkaisuja esimerkiksi hyvinvointialueella. Että jos me satsataan peruspalveluihin tai vammaisten palveluihin tai ikäihmisten palveluihin, mitä itse pitkälti kannatan, niin sitten meidän täytyy hyväksyä se, että jotain erikoissairaanhoidon palvelua me ei voida tuottaa. Jotain hoitoa, hoidot kehittyy koko ajan, niin sitten joku hoito jää tekemättä. Ja sitä kautta niin kuin koitetaan miettiä mahdollisimman laajasti ja koitetaan keskustella. Ja sekin, että me keskustellaan asioista ilman semmoista niin kuin toista kunnioittaen ja arvostaen, niin sitä kautta me löydetään sellaisia ratkaisuja, minkä kanssa me voidaan elää kaikki. Mutta tämä on ollut tosi hieno keskustelu ja mitä enemmän me tätä tehdään, niin sen parempaa asioista tulee. Kiitos teille. Kiitos. Olen siis Ilkka Fritius, keskustapuolueen ehdokas kummassakin vaaleissa. Tampereella numeroni on 154 ja aluevaaleissa 2624. Ja jos mietitte, että onkohan tuo tyyppi saanut elämässään yhtään mitään aikaiseksi, niin voin kertoa teille, että tein töitä siihen malliin, että Alexander Stubb nimitti minut tässä hiljattain sosiaalineuvokseksi. Ehkä olen jotain saanut aikaan ja jotain aikaan nimenomaan erityistä tukea tarvitsevien henkilöiden elämässä. Ja toivottavasti se aikaansaaminen on ollut enemmän hyvää kuin huonoa. Ja kiitos kollegoille. Tämä oli hyvä ja opettavainen raati. Olette kaikki asiantuntijoita. Mutta sanoin, että keskusta tuottaa nyt tällä hetkellä sen parhaan mahdollisen tuloksen. Kiitokset. Kiitos ehdokkaille. Lopetan, ja otetaan aplodit, se on. Ja lopetan nyt nauhoittamisen.